Antaisitko Anton äänen? Rip! Dorkaakästi! Ei järjellä, ei taidolla, ei työllä, ei tuskalla, vaan tuurilla! Nämä miehet, he kuuluvat parhaaseen A-ryhmään. He tekevät aina tuurilla. Tervetuloa Dorkakästin pariin. Täällä kuulet kolmen Dorkan höpöttämässä meille ja toivottavasti sinulle nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Mukananne olen minä, Anton Doburman Simpanssi Mäkelä. Vierelläni kangasalalainen puukkotehtailijan poika, huimapää Joona Vainio yrittää aivan uskomatonta maailmanennätystä. Hän yrittää koko jakson ajan olla siteeramatta kummeleita. Ai, okei. Ei onnistu. Ja meillä on täällä myös erikoisasiantuntija podcastien käsityöopettaja Pekka Höylä Kari. Mites hurisee? Se on hyvä. Hyvä. Pienet. Pienet sille hei. Kiitos. Hyvä. Ihan sairaan hyvä. Kiitos paljon. Joo, tää oli ensimmäinen yritys tämmöisessä. Niin. Ja kiitos Joonalle, kun antoi tämmöisen mahdollisuuden minulle siirtyä tähän. Joo, nytten. Anytime, toi jälkeen, anytime. Ah, okei, nyt olen nytten ansainnut tämän paikkani. Niin, nyt on rima asetettu aika korkealle. Ai paska. Ai. Pekka vetää sipsiä täällä ja onko hyvää? Oi jees. Se on aina hyvä tämmöisessä radiossa, niin pitää, totta kai täytyy vetää. Saako vetää niillä? On. Joo. Ei noin, Pekka. Hyvä helvetti sen. Tää on aina. Ja sitten vielä juodaan oikein. En oikein ryys. Oikein siis ammattilaismeininki. Kahvia. Joo. Älä nyt helvetti sen tää mikki puraskele niitä. Niin. Sipsä. Joo. Kiitos. No mitäs tommoset? Mitäs muuten kuuluu? Niin, mitä kuuluu? Pekka, sulla on tapahtunut vain mullistavia asioita. No joo, olen saanut töitä vähäksi aikaa. No sillekin vielä sitten. Tämä on niinku oikeasti hieno asia. Kyllä. Se on hieno asia. Ja se ei siitä sen enempää. Ei siitä sen ja lumen. Okei, okay. Haluatko kertoa tarkemmin? No, sen verran voin kertoa, että metallihommia, jos jotakuta kiinnostaa, mitä mä teen, niin niitä metallihommia. Oh yeah. Rälläköintiä. Niin, semmoista. Hiomista. Eli tämä alun juonto oli itse asiassa aika lähellä, koska sanoit, että käsityöopettaja oli, vaan se taisi olla puutöiden käsityöopettaja. Ei, vaan se oli itse asiassa podcastien käsityöopettaja, koska se yritettiin saada tähän, se oli niinku vitsi tai joku semmoinen olevina. Se oli hyvä, se oli oikein huikea. Se oli aasinsiltana vähän. Niin. Juuri näin. Ja Santto, mitä kuuluu? Ei mitään oikein hyvää. Tätä on tässä nytten mietitty, että mitenkä tätä nyt sitten alkaisi heittää tätä podcastin vetohommaa ja tälleen, niin sitä ollaan vähän suunniteltu ja näin. Ja sitten, no, meillekin tulee tonne vähän jännittäviä asioita. Meille tulee ensimmäistä kertaa astianpesukone. Huomio meille. Pienet sillekin. Astianpesukone. Onko minkä merkkinä? Eikä ole Candy. Onko mieleen? En muista, mikä tulee, mutta se tulee tosiaan tyttöystävä, avovaimo, mikä se nyt on oikealta termiltään. Muija! Nainen, joo. Niin, hänen siskoltaan, niin saadaan sitten sieltä mukavasti näin. No vähän siistiä. On, oikeinkin, vai ei tarvii enää käsin tiskata, se on aivan perseestä. Se on ihan hirveetä, muistan ne pitkät yöt ja jotka venyivät aamuun asti, kun tiskivuorta aina koitti sitten pienentää. Ai sä puhut tiskeistä, okei. Okay. Hehehe. Mutta niin. Niin, no niiden tiskien välissä olevia juttuja ei puhuta. Siitä ei puhuta. Mitäs tuleeko asentaa oikein? Joo, eiköhän me pyydetä siihen jotain jeesiä sitten jotain kautta, että en lähde niin kuin, me ollaan vuokrakämpässä, niin en lähde sitten niin kuin, enkä kyllä omassakaan asunnossa sitten uskaltaisi lähteä tuommoisia niin kuin, jos sinne vesivahinkoa sattuisi, niin oikein mukava. Joo, just sen takia, koska sitten vakuutus ei korvaa. Näin juuri. Se kannattaa näin tehdä. Joona, mitäs sinulle kuuluu? Kiitos, hyvää. Jenkeissä on oltu ja
siitä tätä paitakin muuten. Videoversioita, jos katsoo, niin näkee. Ja sillekin voidaan taas taputtaa, vaikka ei. Ei, no sille ei tarvitse taputtaa, mutta siellä meni ihan hyvin. Se oli aika pikkukaupunki se. Ja toin paljon suklaata teille, ja te tuossa vähän maistelittekin jo. Milkdutsia. Oli ihan hyvää maistoin, että sitä milkdutsia. Joo. Se oli ihan... Ja kaikkea baby root ja mitä se nyt muita olikaan. Ihan semmoinen 4/5 tai... Semmoinen. Joo. Kyllä sitä nyt söi. Joo. Mutta Anton toi meille kinderit. Joo, mä toin teille vähän munaa pojille. Pääsiäinen, joo. Siisti. Kyllä. Oli hyvää. Tosi hyvää. Kiitos siitä. Joo. Te saitte mukavat lelut sieltä. Joo. Joo. Ja niin. Mullahan on nyt 2 viikkoa, melkein 2 viikkoa, kun mulla ei ollut mahdollisuutta edes saada kinderiä, koska ne on Jenkeissä laittomia. Niin joo. Laittomia. Niin. Siitähän ei ole siellä. Se on, ei niitä koskaan pienet lelut ja ne joutuvat lasten kurkkuihin. Mm. Siinähän on joku tällainen ilmeisesti. Juu, joku semmoinen. On sitten haastanut oikeuteen 1 000 000:sta, niin siellä ei ole Kinder surprise. Joo. Voi, mutta aika, no niin. Mm. Suklaa, se on kyllä hyvää siinä, että sen puolesta se kyllä niitä kannattaa. Hyvää. Parasta munaa, mitä en ikinä saanut. Oho, pystyt sanoa. Onko 5 tähteä? On 5 tähteä. No. Menee top 5-1, niin kuin Pekan sanoi. otetaanko tähän alkuun tämmöinen kommentti? Mulla on tässä auki tämä YouTube, meidän Dorkakästi YouTube. Kato ihmeessä. Täällä oli Ping Pong laittanut meille tämmöisen kommentin liittyen tähän painamiseen. Joo. Tämmöinen kommentti, kun lukeekohan siellä Hervannassa vielä siinä painosalin ovessa panosali, kun siitä oli... I kulunut pois, ainakin 2010 oli vielä silloin, kun meitä valmistui hurja määrä. Te tiedätte. 2010 meitä valmistui, kun mä luin kanssa sen kommentin, että onkohan se kanssa jotain. Elikkä onko se ollut sitten niin kuin, se oli sama. Se on ollut samaan aikaan kuin niin. Te, me, tämä tuo elämä, nuo ne. Kuka tämä mystinen ping pong on? Niin, ilmiönä itsesi. Kyllä, paljasta itsesi nyt. Helvetti. Mutta siis en mä ainakaan muista, että siitä olisi se kirjain siitä jotenkin kulunut tai tippunut. Että... Joo, en mäkään muista. Eli Pekka haastaa nyt tämän muiston. Niin. Joo, ihan tietämättäni haastoin. Mm. Mutta siis niin. Ja ei, mulla on aivan sama lukeeksi siinä panosali tai painosali. Että... Joo. Pekka hoitaa hommat ihan niin. Samalla tavalla niin. Siellä samalla lailla laitetaan painolevyä laikan väliin ja värit tonne. Värit laitetaan, joo. Värikammio vai mikä se oli ja... Joo. Näin kyllä. On. Onko puristukset kunnossa ja se mestari huutaa, jos se on vielä paikalla. Niin, mestari huutaa. Mestari huutaa vierestä, kun niin. Painetaan. Ja lopuksi pestään paikat. Joo, niin. Pakkohan se on, kun tulee tyypestä. Tarja sanomaan, että niin. Nyt sitten tulee muuten huutia. Niin no, huutia. Huutia tulee. Huutia. No. Mutta hei, meillä oli tässä kästissä nyt ihan oikea aihe, niin. Mikä ei nyt liity yhtään tähän, mitä me on puhuttu tähän asti, mutta... Että me voidaan vähän tälleen kuulumisia alussa puhua, niin se on siis mukavaa. Totta kai. Ihan, eihän me muuten ikinä nähdä, kun nyt tätä podcastia tehdään, niin meidän pakko me jossain näitä kuulumisia vaihtaa. Niin, muuten ei. Tai siis se, mitä mä nyt näen tässä teitä, kun te jäätte aina tänne istuun sohvalle. Tähän nytkin istuitte siis tässä tämän pari viikkoa. Niin. Joo. Niin. Ihan persruvella melkein tässä kohtaa. Joo. Niin. Katsot, kyllä sitä saa, niin kun Pekkakin sai töitä ihan ilman, että tarvii tehdä mitään, että se vaan istui täällä. Niin siis tultiin täältä hakeen. Niin. Jees. Oikein toijalasta asti tultiin hakeen. No niin. Eli siis se sanonta, että ei tulla kotoa hakeen, niin pitää paikkansa, koska tämä ei ole sun koti. Ei mutta ole. Mutta Hervannasta tullaan hakeen. Täällä punkataan täällä Antonin kanssa täällä Joonalaan. Että... Joo. Tää on vähän. Tää on tämmöistä. No mutta Anton, take it away. Take it away. Niin, no meillä olisi tässä nyt niin kuin tämän päivän epistolana kummelit. Mitäs tämä kummelit nyt teille niin kuin, mitä sä naurat siellä? Epistola. Mä jopa sanoisin sanoa. Tota sanaa en osaa sanoa enää. Mä sanoin sen kerran oikein, niin mä sitä toista kertaa enää osaa. Joo. Mut niin, kummelit. Mitäs, ootteko kuullut tämmöisestä? Oon mä jotain kuullut.
No mäkin joskus kuullut, mutta... Joku, niin. Joku sketsiryhmä. Ilmeisesti. Ilmeisesti vähän niin kuin Kangasalta olevinaan. Joo. Niin. Ja siellä on hirveästi heikkejä. Mm. Kyllä, näin on. Näin on. Kyllä näin on. Näin on. Setäni nimi on Heikki Vainio. Terveisiä. Heikki. Milloin nyt ensimmäisen kerran olette kummelia nähnyt, jos nyt edes muistatte? Moista. Pekka. Syvä hiljaisuus. Joo, kai se. Sekin menee siihen hurjaan lapsuuteen. Mm. En mä siis tiettyä jotain jaksoa tai kautta nyt muista, mutta niitä tuli joskus sivusilmällä katteltua sillä tavalla, että mitä tää nyt on. Niin, muistat, että niin. Se oli niinku kummeleita. Niin. Joku rymyryhmä siellä oli. Että... Tykkäsikö sun niinku vanhemmat tyyliin tai joku iso sisaruksista? No, kyllä. Vanhemmista sisaruksista? No en tiedä, niin sillä erityisesti, mutta kyllä ennenkin niitä sitten sillä katteli aina, jos sattu kanavalta, tulee just siihen. Kun kanavan aukaisee, niin sitten. No, kyllä minä tiedän. Entä sitten Joona? Mulla se kanssa on kyllä siis, että ei edes niinku muista, että koskaan olisi nähnyt niinku ekoja, että kyllähän se on ollut siinä mukana. Milloin sen ekat kummelit edes oli? Ensimmäiset kummelit tuli venas, mä luntaan täältä. Kyllä se on niinku seurannut siinä koko elämän kuitenkin mukana. Niin, no, ja varsinkin olette varmaan hyvät kuulijamme huomannut, että meillä oli tuossa ekassa kestissä aika paljon niitä kummeliläppää siellä mukana, koska se on jotenkin, mä tiedän, me ollaan vaan... Meillä on joka toinen sana, kun me puhutaan keskenämme, niin aina jotain kummelilainauksia. Ja... Kyllä, ja saattaa myös olla kummelilainauksia myös meidän omissakin videoita. Niin. Joo, niin se aina vähän menee. Ne on vähän semmoisia tribuutteja niin. Ehkä, että ei se ole semmoista, niin kuin, ja silleen mä ymmärtän, että ihmiset on ottanutkin sen, että ei ne ole semmoista niin kuin pelkkää apinointia. Mm. Siis se on totta kai niin kuin vaikutteita saa, se on sitten musiikki tai mitä, niin kyllä sen kuulee sitten, että mistä on digannut silloin nuorena tai nykyäänkin sitten. Esimerkiksi meillä nyt on kummelit ollut tosiaan kaikilla meillä niin isona osana ja on vieläkin, että tykätään kauheasti ja näin, että kyllä vaan. Mä muistan, mä pienenä pelkäsin Potilassaarista. Pelkäsit? Joo, mä pelkäsin aina, kun siihen tuli se ti. Mä jotenkin pelkäsin lääkäriä aina pienenä. Sitten mä pelkäsin sitä, että jos mä nauhoitin sitä niin kuin VHS:lle telkkarista, kun tuli kummelit, että mä aina pause siksi ajaksi. Joo. Mä jotenkin pelottin aina lääkärit. Joo, ihan. Kyllähän se on monella, että ei tykkää lääkäreistä, tai siis niin kuin pelkää mennä lääkäriin, koska sieltä nyt saattaa kuulla vaikka mitä kauheata. Mä en ole. Ja hammaslääkäriä pelkäsin. En pelkää enää niin paljon, mutta... Kuitenkin. Kyllä se oli kauheata. Siihen sun kysymykseen, niin kesäkuuna 1991 kesäkuussa tuli pilotti, ensimmäinen jakso. Okay. Ne kolme jaksoa silloin, että... No sit se on just meillä aika hyvin koko elämän niin kuin ollut se kummelit. Mm. Joo, ja kun minä itse olen heinäkuussa 91 syntynyt, niin mä oon aika lailla niin kuin kummelin. Mä oon yhtä vanha kuin kummeli tässä silleen, että se on sillä aika hassu, että nyt vasta itsekin tajusin tän, että kyllä vaan. Siistiä. On se siistiä. Taisi olla kaksi vanhaa paskaa. Joo, Pekka on siis 90 syntynyt niin. Joulukuussa. Mä oon 89 niin. Syyskuussa. Kerrottakoon se nyt vielä tässä sitten. Semmosta. Tämmöstä. Mutta joo, siitä telkkarista katsottiin. Ja niitä tuli mun mielestä jotenkin hirveän paljon. Aina uusinnan uusintoja ja koko ajan tuli. Ja... Niin, kyllähän ne koko... Ja olihan, ne oli uusia silloin. 90-luvun alussa totta kai. Ne oli kyllä hyviä. Joo, kun ne pilotit tuli ensimmäisen kerran silloin 91 kesällä, niin ne vähän niin kuin tuli ja meni ne eka kolme jaksoa. Että, mutta sitten tosiaan niin kuin Ylelle tuli niitä kysymyksiä, että joku oli nähnyt yhden jakson tai oli kuullut sitä tai tälleen, niin sitten ne rupesi kyselemään, että hei,
tuleeko näitä lisää tai että tuleeko ne uusintana tai näin, että sillä on aika hassua, että siihen sitten niin kuin herättiin tavallaan sitten vähän niin kuin myöhään, että sillä silloin kun se tuli ekan kerran silleen ensiesityksen, niin sillä nyt ei niin kauheasti ollut katsojia, mutta sitten totta kai sana sitten kieri, että kun joku on nähnyt ja sä sanot, että ei hitto kun on hauskaa, niin sitten se lähtee siitä sitten eteenpäin. Eikö se lähtenyt aika nopeasti se suosio sitten nousuunkin siitä? Esimerkiksi tämä musavisassa, tämä, missä oli aitoja kummeli teepaitoja, niin eikö ne ollut vaan vitsi siinä, että valkoisia teepaitoja, joo, lähettäkää postikortteja, hähä, että kuitenkaan mitään lähetä sieltä. Ja sitten sieltä rupesi tulemaan kirjeitä. Kyllä. Todella paljon. Sittenhän niitä oli pakko tehdä se teepaita. Joo, eivät viittineet niin kuin huijata ihmisiä silleen, tai vaikka niin kuin antaa niillä vaan valkoisia teepaitoja. Mm. Kyllä niitä sitten... Lähettikö ne pelkkiä valkoisia ollenkaan? Mun käsittääkseni ei, että kyllä ne sitten antoi... Teki sitten sen paidan ja sen... Muutamankin niin kuin version ilmeisesti, tai tälleen, kun sitten ihmisiä rupesi tulemaan kyseleen sitten, kun se oli aluksi se, että niitä arvottiin näille vasta näiden kesken. Niin totta kai ihmiset tuli sitten kyseleen ja soitteleen, että hei, että osaisiko niitä ostettua ja näin. Mm. Niin sitten mistä tuli muuten TV2 Tohlopin putiikki, kauppa? Sehän niin kuin lähti mun mielestä siitä vaan. Kyllä, kyllä. Missä sitten myöhemmin on myyty kaikkia muidenkin ohjelmien ohjeistuotteita. Mm. Olen ostanut sieltä muun muassa joskus Tiili ja Taali ja T-painan. Oi, onko missään enää se jäljellä? Toivottavasti se on kotona porukoilla Kangasalla vielä. Likarättinä. Ei toivottavasti. Muistan sen kyllä, se oli se oikein se Tiili ja Taali ja Tallalla luki siinä se logo. Mulla tähän väliin, niin mulla on kotona kummeli niin kuin pitkähihainen paita, jossa on Speedy ja Saku. Että... Se on aika kulunut, mutta kyllä siinä vielä se kummeli niin kuin haalistuneena ja lukee vielä siinä. Niitä joskus näkee tuolla katukuvassa ihmisillä, niin. Niitä alkuperäisiä, se ainakin on... niitä teepaitoja just. Joo, mutta mulla oli oikein pitkähihainen, mulla on se vieläkin tallessa, mutta se ei taida, en tiedä mahtuuko se enää, se näyttää. Se olisi pitänyt tuoda se tähän näin. Niin, no, se olisi pitänyt tähän meidän. Ai ai. Jos sä löydät sen, niin me voidaan laittaa kuva tähän näin videoversioon. Se ilmestyi tuohon nyt, jos Pekka löysi sen. Joo, mulla oli kans sedällä. Sedällä se sama Speedy ja Saku. Sedällä just Speedy ja Saku. Just Heikki Vainio. Okei. Okay. Taisi olla. Ja sitten oli joku muukin, mä nyt muista. Mä luin sen kirjan, Kummeli, erittäin hyvin sanottu. Niin siinä oli sitten kuvia myös näistä T-paidoista ja näistä paidoista ylipäätään, Kummeli näistä niin oheistuotteista, niin... Siinä oli sitten näitä paitoja, niin tunnistin sieltä sitten muutaman sillä, että ei, ton mä muistan pienenä, että ajattelin, että ei hitsi, tuolla on kummelipaita ja tälleen, niin jäänyt sitten mieleen. Joo. Ihailu sitä, että oi, mullakin olisi. Mm. Pakko tuossa sanoa nyt sitä Heikki Vainiosta vielä, että Heikkihän tuntee Heikki Silvennoisen, he olivat samalla luokalla. Mm. Kangaslan poikii. Melkein sukua julkikselle. Kyllä. Ei iskekin tuntee. Olivat tekemässä kuulemma muuttoa tuossa, no on siinä nyt jo vuosia aikaa, mutta Timo Kahilaisen kanssa ja sitten siinä oli yksi kolmaskin kaveri sitten mukana vielä. Kuulemma hauska tyyppi. Voin uskoa. Koko porukka. Mm. Porukka ja... Ehkä saamme tänne kästiin joskus vieraaksi, joten pysykää mukana. Jos oikein kaunisti pyydetään. Joo, ja paljon maksetaan rahaa. 10 miljardia. Joo, huokaus. Mutta niin, tosiaan, nämä pilottijaukset, ne kolme ekaa, niin, ja siihen ihan ensimmäiseen kysymykseen, minkä mä esitin teille, niin mä muistan kattoneeni niitä kolme ensimmäistä tosi paljon. Mä muistan niin kuin selkeästi, että meillä oli ne kolme ekaa, just ne pilottijaksot, niin oli nauhalla nauhoitettu VHS-kasetille, niin niitä tuli katsottua kauheasti. Että, mä en tiedä, mikä siinä oli, mutta jonkun takia ne iski kauheasti sitten, ja niitä tuli katsottua sitten hirveästi, kun mä sitten tosiaan näytin tälle Moonalle niitä, kenen kanssa asun, niin se ei sitten, siitä nyt ole aikaa, mutta kuitenkin niin se ei niinku lämmennyt yhtään niille. Tai silleen, että oli ehkä muutama hauska juttu. No onko se vielä lämmennyt? Ei. Että silleen on hankala se on, kun sitten ne on näyttänyt jotain, mistä ei ole tykännyt, niin sitten on ollut silleen, niin kuin, että no, miksi mä sitten katsoisin, mutta silleen hassu. Ja sitten mä rupesin miettimään sitä itse, että mikä näissä oikein niin kuin mua itteeni viehättää, niin se on aika hankalaa, koska sitä sitten nuorena, niin
kun sitä johonkin nuorena ihastuu niin kuin johonkin juttuun, niin kuin mulla oli kummelit ja Star Wars ja näin edespäin pois, niin edelle, ja joo. Star Wars paita päällä. Niin, saatana nörtti. Niin, että mikä sitten kummeleissa niin sitten iski, mutta aika moneen muuhunkin se iski silleen Suomessa, että mikä mulla täällä oli, katsojaluvut korkeimmillaan kummelilla oli tällä TV-sarjalla 795 000. Että se on aika helvetisti okay. Niinku kotimaiselle niinku, tuommoiselle sketsiohjelmalle. Joo. Mä en tiedä, mistä niinku, palvelullaan pultti pois sillä tai tälleen oli, mutta mun mielestä toi kuulostaa aika helvetin. Kuulostaa tosi hyvältä. Joo, silloin 90-luvulla. Joo, siis tosiaan silloin, olisiko ollut silloin 94, kun se oli kovimmillaan se. Onko toi joku keskimääräinen katsoja homma vai onko toi joku paras jakso, missä on ollut noin paljon vai kertooko puhumisi sitä? Mä en sitä, siihen osaa noin tarkkaan sanoa, mutta luultavasti niin kuin korkeimmillaan ollut sitten. Okei, okay. Joo. Että joo. Ei toi, että se olisi koko ajan sitten ollut. Varmaan just joku jakso se on saanut noin paljon, niin joo. Sitten. Mutta se on varmasti sitä aikaa sitten niin kuin 93, 94. Joo, no siis 94 kesällä oli se live show juttu, että mä veikkaan, että siinä. Missä olin käymässä myös, Pirkkahallissa. Aivan. Sä pääset siitäkin varmasti kertoon sitten lisää, niin kun tässä sitten kun mennään eteenpäin tätä timelinea. Mutta tosiaan, onko teillä sanottavaa näistä kolmesta ensimmäisestä jaksosta, pilottijaksoista? Siinä oli kaiken näköisiä hauskoja juttuja. Muistatteko sieltä mitään erityisesti? Joo. Matti Näsä oli siellä ainakin. Eikö se ollut siellä Näsinneulassa ja sitten ihmetteli, kun ihmiset asuu niin lähellä toisiaan. Samaan läjään muuttavat. Niin. En mä tiedä, oliko se Näsinneulassa vai oliko se jossain. Oli se Näsinneulassa. Aivan sama, mutta siis. Ja siinä oli tämä, kun ne meni jostain sitä autoa ja se kaksikko jähtyi, että ovi roikkuu. Aivan. Siinä oli. Se oli se ensimmäisen jakson semmoinen pitkä sketsi sille, joka oli ripoteltu sitä pitkin sitä jaksoa, niin joo. Se oli tosi hauska. Ja silleen kyllä. Sitä niin jotenkin näkee siitä, että kun tuommoista se saattaa joskus olla, tai se on vedetty niin ylitte silleen, kun joku menee kattoon uutta autoa, käytettyä autoa, niin totta kai se on katsottava niin kuin hyvin, mutta totta kai ne nyt veti sen sitten siinä ihan ylitte, niin että koko yön siellä katsoa sitä autoa ja näin, niin sit se on totta kai sitten silleen hassua, mutta se on ihan niin kuin todellisuudesta vedetty juttu sillä lailla, että kun isä ja poika tulee kattoon, niin kuin, että kun tultiin pojalle kattoon autoa, kun mä oon monesti käynyt silleen isän kanssa etsiä mulle autoa, niin se on silleen, nää on näitä. Entäs oliko siinä tämä tyyppi, kuka meni sinne jäihin uimaan? Niin, tämä sporttivartti, eli tämä... Eikö se ollut siinä? Walton Strömberg. Kyllä. Ja manageri Olavi Nieminen. Joo, ja Vesa Niemessä Kangasalla. Me olisi pitänyt siellä tehdä tämä kästi. Kangasalla, niin. Niin, Vesa Niemessä vielä, just siinä paikassa. Ei ollut Heikki Helaa. Ei ollut vielä, joo. Eikä ollut lopputeksteissä vissiin. Ei ollut apupojissa. Ei ollut, että sitten vasta niin kun ne aloitti sitten sen ihan varsinaisen ensimmäisen kauden sitten joulukuussa 92, niin sitten sinne tuli apupoika Heikki Hälä, ja tosiaan se oli vain apupoikana, että ei ollut vielä niin kun, täysiveroinen kummeli. Ei, sen piti ansaita paikkansa kummelissa. Kyllä. Joo. Mutta tosiaan ne ekat kolme jaksoa on aivan mahtavia, ja sitten siellä viimetteessä oli tämä pitkä elokuva, Selviytyjät, Survivors. Ai se oli siinä? Kyllä. Okei, joo. Se oli hauska. Se on yksi niinku semmoinen, mitä mä muistan, millä mä nauroin tosi paljon. Siinä oli niinku just semmoista... Oliko ne, kun ne meni sillä veneellä sinne? Joo. Se oli just se. Joo. Oi! Oi just, oi, just se. Nyt! Joo. Vaihtusketsi. Niissä oli aika paljon, siinä oli tosi hidas se tempo verrattuna sitten, kun tuli se ensimmäinen kausi. Siinä selvästi paransi sitten sitä. Tai että, muistan, että Rööperin Matti sanoi jossain, että ne joku yritti just sitä, että tämä on nyt semmoinen nopeatempoinen uusi sketsisarja. Ja se ei ollut ehkä siinä alussa vielä sitä. Siinä oli vähän se, ehkä se semmoinen pultti pois -meininki. Heijastui ne vanhat sketsiohjelmat ja sarjat, missä on todella hidas tempo niin kuin nykyajan mun mielestä tyyliin. Ja no, silleen nykyajan tyyliin 90-luvun alku, niin sehän nyt, ei nyt voi olettaakaan, että se on ihan semmoista räimettä
mutta siinä on kuitenkin vielä niissä niin kuin, sitten 93-94 näissä NS-uudemmissa kummeleissa, niin niissä on niin kuin melkein jopa nykyajan, niin kuin, että voisi ihan menee telkkarissa vieläkin. Ja nehän tulikin telkkarissa vähän aika sitten uusintana, kun ne nyt, onko ne nyt vieläkin Yle Areenassa ne kummelit kaikki. Ne taitaa olla siellä ihan niin kuin joo. forever. Joo. Käsittääkseni, en tiedä, nehän nyt voi päättää mitä vaan, mutta siis niin. silleen. Se oli muuten tosi hieno, kun ne tuli sinne. Aivan todella hieno teko, Yle ja Kummeli ja näin. Kiitos. Kiitos Yleisradio. Kiitos. Maksakaa Yle veroa. 10 miljardia, no niin. Kyllä. Joo, siis tosiaan ne oli kolme ensimmäistä, niin siis tämä Jaakko Parantaja-sketsit esimerkiksi, ne oli tosi pitkiä ja hitaita. Mm. Kun nehän muuttui tosi paljon, sitten siinä niin kun tuli se eka kausi, niin sehän, se alkaa puhua paljon nopeammin Jaakko Parantainen, ja se on paljon niin kuin semmoinen hassumpi silleen, että silleen se rupeaa puhumaan tälleen. Mm. Ja niin edespäin pois. Niin, kun se puhuu siellä, että tämä ei ole veden puhdistava, vaan tämä on järvien tyhjentämä. Ja tämmöisiä juttuja. Oliko Mauno Ahonen niissä kolmessa ekassa ollenkaan? Ei ollut. No, mutta sitten kun se tuli sitten tässä kaudessa, niin sekin oli ihan erilainen. Oli. Se oli aluksi tosi semmoinen hidas. Se, niinku, se mun käsittääkseni haettiin just silleen niinku, vähän hidastamaan sitä tempoa. Mm. Että nyt, mutta sitten se pisti sen valiksi just toisinpäin, että yritettiin niin kuin taas saada yksi nopea sketsi siihen, mutta sitten se hidasti. Mutta se kyllä, niin se puhui niin hitaasti alussa. Kyllä. Mutta sitten se meni niin kuin siihen, että just. Ja äänikin muuttui. Mm. Se on aina vähän näissä, että ne muuttuu aina. Hahmot elää ja muuttuu. Mm. Kyllähän Peteliuksen apuva mieskin James Potkukelkka muuttuu aika paljon siitä ekasta sketsistä. Ja se on hyvä. Joo, siis keksii muuta kuin justiinsa tämmöinen Mauno Ahonenkin, niin se on niin pitkään ollut nyt visin osia uudemmissakin jaksoissa se taisi pyörähtää. Nyt en ihan varmaan ole, mutta kuitenkin niin. Tai just tässä aina jossain mainoksissa tai tämmöistä, ja ainakin jossain Mankelissa esimerkiksi, mihinkä mennään sitten jossain vaiheessa tätä iltaa, niin siellä se pyörähti ja näin. Niin. Ja Mauno Ahonen ja Vanajahan elää vieläkin. Elää ja voi hyvin esimerkiksi noissa Ilveksen jääkiekkojoukkueen Ilveksen videoissa. Siitähän ne on paljon tehnyt, että jos siellä joku true-fani katsoo, niin kannattaa jäädä niitä katsoa. Ne on ihan hauskoja kanssa, vaikka ei jääkiekosta muuten tykkäisikään. Ne on tosi hauskoja, kyllä. Siellä Vanaja heittää jonkun vertauksen johonkin. Vaasasporttiin. Joo, niin jääkiekkoilijat Merenkurkusta tai joo. Mikä se nyt oli ja näin. Joo, ja mitä ne oli jotain pellejä Rannikolta tai jotain tämmöisiä, miten ne menikään. Mutta myöskin mä olin keikalla kuvaamassa Tampereen tennisturnauksessa. Oli siitä nyt, no mä siellä nyt ollut muutamana vuonna, mutta muistaakseni oli pari vuotta sitten siellä. Oli just Vanaja ja Mauno Ahonen, oli pelaamassa siellä tennistä. Ihan siis tämmöinen, ei se tullut telkkarista eikä mitään, mutta ne tekee tämmöistä keikkaa. Ihan kiva. Tietty tulee kysymys, että kun Vanajahan on pyörätuolissa, niin miten se voi pelata tennistä? No mutta nehän laittoi siinä jotain ihmeainetta sen jalkoihin ruiskulla siinä paikan päällä. Ja Vanaja pystyi sitten juoksemaan ja kävelemään. Oliko se nyt puoli tuntia tai jotain? Ja tällä selitettiin, että miten se pystyi pelaamaan tennistä siellä ja kävelee ja juoksee. Mutta se oli harvinaislaatuista herkkua Kummelifanille, että näki Vanajan kävelevän. Olen Jeesus! Olen Jeesus! Olen Nadal! No joo, semmoista. Joo, siis todellakin. Ja tuollain niin kuin pysytään siinä hahmossa, silleen tajutaan, että sehän on pyörätuoli, että ei se vaan lähtenyt käveleen siitä. Silleen, niin. Haettiin siihen tuommoinen tarina silleen, että miksi se pääsee sitten. Että, kyllä, arvostan. Ihan loistavaa. Vaikka se oli tuommoinen, että ei paljon yleisöä ja ei tuttelkarista kaiken mitään, niin silti. Kyllä. Joo, siis mä oon käsittänyt, että ne tekee paljon just tommosia stand-up-keikkoja tyyliin, niin kuin ihan vaikka vaan, niin kuin, et ei koko kummeliporukka, vaan niin kuin kahden miehen ryhmänä tai tälleen. Extempore. Niin, jotain tämmöisiä, kun jaksaa viittiä. Mm. Mm. Mennään pelleilleen jonnekin. Tarpeeksi saa rahaa. Mm. Niin, sitten kai. En osaa sanoa, niin kai. No totta kai, niin se rahaa siitä saa varmasti. Mm. Tuskin ihan kaikkea artisti maksaa. Nyt mentiin, niin. nyt mentiin vähän eteenpäin, mutta joka tapauksessa. Mennäänkö vähän eteenpäin? Joo, no sitten tosiaan tulee sitten toi
mä oon nimennyt nämä tämmöisiksi kausiksi kuin sininen studio ja kylpyhuone studio kaudet. Eli kun Eero Kakko on siellä sinisessä studiossa juontamassa niitä ja näin edespäin pois. Ja siellä on sitten tämä Lasse tota ihmeen hoitajansa huuteleva poika ja mitäs muita muistatte sieltä sitten? Muistan sen, että kuvassa lentänyt nukke oli Tom Lindholm. Joo, siis sitä ekasta kaudestakin voidaan mun puolesta vielä puhua. Siellä oli Härkönen ja Vilenius ja sielläkin oli lisää näitä elokuvia, Viimeiset pirkkalaiset ja Murtovarkaat ja niin edespäin pois. Nekin oli taas tosi hauskoja. Ja rupesi tulemaan näitä artistivieraita, kun näissä ekas kolmessa pilotissa Heikki Silvenoinen veti Pooli the girl. Ja sitten Kahelainen vetää siellä. Oh yeah. Ne on viidet synät päällekkäin siinä näin. Sitten tosiaan niin, tämä sininen studio, kylpyhuone studio kaudet, niin siellä oli sitten studio muusikkona Kalevi Härvä. Kultainen urku. Kultainen urku. Rakkauden laiva. Käytävillä. Hyteistä kuuluu. Kulla. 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 Ja intro. Intro. Se oli taas tämä Matti Näsäkäy. Me nyt hypitään ihan sikana, mutta ei se nyt voi mitään. Ei, tulee aina mieleen jotain. Niin, tää, siis meillä tämä on tämmöistä aina, koska tämän takia me haluttiin tehdä tämä tosi nopeata, tämä kummelijakso, koska me voidaan vaan latoa näitä juttuja tähän. Niin, nimenomaan. Ehkä nyt me väsytään sitten näihin kummelijuttuihin, niin me ei tarvitse koko aikaa, mutta en mä usko. Ei. Tästä me lopetetaan se kokonaan. Keksitään joku aivan uusi juttu. Ruvetaan vetämään pulkkisjuttuja vaan tai jotain. ei keksi niin paljon sieltä. No ei tosiaan. Ei ole tullut katsottua sitä niin pieni. No en mä ollut enää pieni silloin. Tai no olin, mutta niin. Lapsuuden kattu kummeleita. Niin se on vähän. Mutta kyllähän tämä, jos miettii semmoista sketsihistoriaa, niin kyllähän kummeli ilmeisesti tuli aika hyvään kohtaan, mikä osittain selittää sen niiden suosion. Niin, Suomi oli tosi pahassa lamassa, niin ihmiset tarvii viihdykettä. Niin sieltä sitten ne pääsi nauraan niin kuin näille kummelipelleille sitten, niin se oli oikein mukavaa, niin kuin tuommoinen sirkushuvea vai mitenkä toi Silvennoinen vai Kahilainen sanoi, niin. Kyllä, ehkä se oli sitten Kasten, Speden ja sitten Peteliuksen niin kuin jälkijunassa. Ehkä ihmisillä oli semmoinen niin kuin ajatus tai semmoinen niin kuin fiilis, että ne oli vähän niin kuin nähty ehkä vähän jopa. Manit Boys. Väittää. Niin, Manit Boys oli siinä. Siinä oli Pultti Boys ja sitten otettiin Manit Boys. Ja sitten niin kuin ihmiset kaipasivat ehkä jotain uutta, mutta myös niin kuin kaipasivat sitä sketsiä-sarjaa komediatelkkarista. Ja sitten tuli tämmöinen uusi. Ja niin kuin ihmiset otti sen niin hyvin vastaan, että hei no niin nyt me saadaan freshiä. Ehdottomasti. Ja siis huumori ylipäätään se on niin tosi tärkeää. Niin kuin nyttenkin tämä Putous esimerkiksi, niin se on ihan hemmetin suosittua. Ja niin kuin tälleen, niin sitä ihmiset niin kerääntyy kattoon. Käsittääkseni. Tai no sitten kattelee tuolta katsomusta tai mistä lieneekään, mutta kuitenkin niin. Mutta kyllä vähän nykyään on sille semi-huolestuttava tilanne ollut mun mielestä jo muutaman vuoden. Ehkä kauemminkin. Se niin kuin, että saisi olla enemmän sketsisarjoja. Okei, on se Putous, ja se on niin suosittu, ja se on semmoista sketsiä. Niin, mutta sehän on niin kuin periaatteessa se on kilpailuformaatissa, mutta se niin. On sitä sketsiä sitten. Niin, mutta mitä tässä nyt on ollut? No Siskon Peti esimerkiksi, jotain on ollut pienempiä. Jope. No Jope niin, on ollut Jope, jo. Niin. Niitä vähän niin kuin silloin tällöin tullut jotain tämmöisiä, mutta ei niistä ole tullut semmoisia ilmiöitä. Ei ollenkaan. Ei. Paitsi Putousesta. Ainakaan isoja ilmiöitä, niin. Että se on myös siirtynyt tosi paljon YouTubeen. Se on Justimus kans ja näin edespäin niin, pois. Se on kyllä totta. Ja, mutta YouTubessakin saisi olla mun mielestä vielä enemmän semmoisia sketsejä. Ja jotain, niin kuin olisi hieno nähdä suomalaisia sketsiporukoita tai ryhmiä, ketkä tekisivät sketsejä. Ja niitäkin on. Ne on vähän siellä pimennossa ehkä jotkut.
Ja jotkut on semmoisia, että ne tekee jonkun yhden videon vuodessa. Ja tällaisia. Mutta tota, saisi olla semmoisia porukoita mun mielestä. Semmoisia, just semmoisia bändejä. Mm, joo, joo, kyllä, kyllä. Ja semmoisia ryhmiä, joo. Mm. Että voisi sitten sieltä tavallaan niin kuin valita sitten se omasta. Ja kaikki tekisi vähän erilaista. Mm. Että ei olisi silleen, että tekee vaan kummelijuttuja, niin kuin mä tein pienenä kavereiden kanssa. Niin, se on, niin ne oli ihan meidän... Kuka niin kuin, ei tehnyt. Niin, siis me, videokameralla kuvaaja. Niin, kyllä, kyllä. Matkii suoraan. Just niin kuin sanoit, niin apinoitiin, tai imitoitiin vaan niin kuin näitä vintiöitä tai kummeleita tai näin. Mm. Hei, vintiöt oli kanssa. Se oli vähän samaan aikaan kuin kummelit. Totta muuta. Tässä vähän jälkeen, mutta kuitenkin. Joo, oliko se oli joku 95? 95 en nyt muista. Joo. Juuri näin. 95, never ever forget. Siitä muuten tulee elokuva, tiesittekö? MM95, Leijonat. Niin muuten tuleekin. Siinä oli joku... Oliks, kuka sinä, ketä sinä tuli näyttelemässä? Mä en muista yhtään. No, mutta todennäköisesti helppo jotain arvata. Ketkä nämä nyt on, nämä isot näyttelijät suomalaiset, ketkä on kaikissa elokuvissa. Aku Hirviniemi ja Sami Hedberg. Joo. Ketään muita ei. Ei ketään, ne näyttelee kaikki roolit. Ja sitten Sami Hedberg voisi näytellä Jutia. No niin, se on siinä. Ja sitten tämä naisnäyttelijä, Krista Kosonen on siellä kanssa joku niistä. Se on joku Jutin muija tai jotain. Ja toi... Ootan kyllä mielenkiinnolla. Se on kanssa nyt, se nyt ei liity jälleen kerran tähän aiheeseen mitenkään, mutta miksi Suomessa ei ole tehty lätkäelokuvia? Come on. Niin, kun tämä on lätkämaa. Niin, tämä on lätkämaa. Miksi ei täällä ole yhtään? Niin kun, täällä on elokuvia, mitkä jotenkin on vähän lätkästä, kertoo silleen, mutta ne on jotain draamaa ja tämmöistä. Miksi ei meillä ole semmoisia, niin mitkä on jotenkin pelkkä, kertoo jostain junnun lätkäjoukkueesta, miten ne pärjää. Ja niin, vähän siinä niin voisi olla jotain parisuhdehommia. Ja... Mikäs tämä yksi amerikkalainen elokuva oli? Slapstick vai mikä hitto on? Shot. Slapshot. Joo. Joo. Slapstick. No, oli se melkein slapstick. Slapstick, sehän on saatana komedia. Niin, se, niin on, niin on. Slapstick-komedia. Niin. Mutta se on toisaalta sitten taas muun muassa jenkit tekee sen niin hyvin, että ei se siihen voi olla, ehkä sitten lähdetty. Suomi on vissiin, mä en tiedä, tai suomalaiset on vähän sellaisia, että mä en tiedä, uppoako sellainen. Tai voihan, kyllähän se varmaan uppoo, mutta, tai sitten. Sitten oli Miracle. Se oli Disney-elokuva, mikä muistaakseni kertoo, kerran nähnyt sen. Se kertoo mun mielestä just tästä, että miten USA-joukkue voitti sitten maailmanmestaruuden kukistamalla punakoneen. Aa, niinpä niin. Aa, kyllä siinä Suomikin mainittiin vähän se, että joo, voitti Suomeen, vittu 6-0 morjens. Vähän tolleen ohi menne. Joo. Ja tota... Sitten oli tämä Ducks, Mighty Ducks. Se kertoi siitä Junnu joukkueesta. Oletteko nähnyt sitä? Mä olen trailerin nähnyt juuri. Joo. Sitä mä koitin jo miettiä. Sehän se oli. Sen mä oon nähnyt pienenä. Ja... Joo, tai se oli Disney-elokuva. Se Miracle ei tainnut olla. Okei. Okay. Joo. Mutta tämä on tämmöistä. Mighty Ducksia jo tarkoitin tosiaan. Mutta joo. Palataanko kummeleihin? Palataan ihmeessä. Tämähän sielläkin on tehty jääkiekkojuttuja, että ehkä päästään niihinkin sitten joskus. Joo. Että. Mutta voidaanko tosiaan mennä siihen elokuvaan? Nyt kun niin puhuttiin elokuvista. No, mennään tästä nopeasti. Eikö se ollut 94? Stories tuli lokakuussa 95. No niin, se oli just MM95. Never ever forget 95. Niin, se oli niinku sen jälkeen, koska MM:t on aina keväällä. Niin. Kyllä. Ja lokakuussa Stories. Jep, kohta muuten on taas MM-kisasta. Niin on. Tämmöistä. Siellä taas joo sitten. Tänä et sä nyt ole siellä kuvaamassa sen tässä. En nyt mene sinne, mutta tota, siitä tuli just mieleen tämä lätkä aasinsiltana. Siinähän on tämä Storiesissa, mikä sitä nyt sanoisi sitten, sketsi, osa elokuvaa, mitä sanotaan. Episodimainen semmoinen, että siinä on niin kuin, oliko se nyt viisi semmoista tarinaa. Se ensimmäinen on, kun tuossa... Kahilainen, Silvennoinen ja sitten Hela on suomalaisia sotilaita, jotka lähetetään sitten Luxemburgiin, koska Luxemburg ja Suomi on sodassa keskenänsä, koska tämä hiiren paska tässä on Luxemburg. Noin Forssan kokoinen alue. Joo.
Ja tälläkin hetkellä siellä vittuilla meille ankarasti. Kyllä. Ja tässä syy sotaa. Ja sitten siellä oli haukuttu tätä johtajaa homoksi. Just. Näin, näin on. Tässä huomataan tämä yksi meidän alakategoria, mitä me puhutaan kummelista aina, niin Silvennoinen vihasena. Se on aina parasta. Silvennoinen on parhaimmillaan, kun se on vihanen roolissaan. Kyllä. Mm. Me ei haluta, että kukaan on vihainen oikeasti, mutta näin. Mutta Silvennoinen on hyvä, kun se on vihainen. Se on hauska. Kyllä. Ja sitten toinen tarina oli Catch a Fish-miehet. Heillä on vähän, heillä tämä menee aika epäonnisesti, sitten loppuu tämä heidän tarinansa. Ja mikä sitten kolmas oli? Olisiko sitten kolmas ollut justiinsa tämä jääkiekko, jossa on tämmöinen... Kangasalan voitto. Kangasalan voitto, totta kai Kangasala. Mm. Niin, ja se sekin... on ihan oikea joukkue, mutta en ole ihan varma, miten se nykyään menee. Taitaa olla joku eläkeläisten joukko tai jotain tämmöistä. Kisa Eagles on siellä. Mä en muista, esiintyikö siinä just siinä kummelistoriissakin myös toi itse Raimo Helminenkin myös siinä. Kyllä, se oli siinä juttu. Se oli siinä, että tarvitsetko Raimo lisää ekkaa tuohon lapaaseen? Joo, ei sekoita tätä kuitenkaan lätkä katsaukseen. Eikö se ollut lätkä? Ei, se on vielä edessäpäin. Eikö se ole lätkä katsaus? Siitä vielä myöhemmin, mutta... Joo, legendaarinen täpötäysi hakame. Täällä täpötäysi, mutta vielä... puhuaksemme elokuvasta Kummeli Stories. Niin. Niin, siellä niin. Sitten oli neljäntenä tarinana sitten jo aikaisemmin sillä ensimmäisellä ja no, toisella kaudella kummeleita käyneet hevarimiehet Speedy ja Saku. Hmm. Ja he olivat nytten koulumaailmassa. Ja... Mä kävin niin sääliksi sitä opettajaa, eli Harri Höyläsoikkelia siinä. Oi. Mä alkaa itkettää, kun mä mietinkin vaan sitä. Voi raukkaa. Kun Speedia, Saku, saatana. Tämä on Harri Höylä soikkeliparta. Oh, se on hieno. Mä tajusin niin tämän vasta nyt tässä, saatana. Se on hieno. Mutta voi toista. Se on niin raukkaa, ja sitten ne laittaa se sinne arkkuun. Tietääkö Höylä, kuka on Houdini? En tiedä. Se on hyvä. Ei. Sitten. Ja sitten päättymättömällä kasvulla. Ei. Sitten tulee koko koulu tulee siihen ja sitten on se aamunavaus siinä. Rehtorin puhuttelu. Niin, aamunavaus. Meillä oli muuten joskus yläasteella aamunavaus, niin joku kuoli aina luokittain se aamunavaus, että joku luokka sai pitää aamunavauksen. Varmasti on muillakin, teilläkin on ollut silleen. Ei muista. Meillä oli ainakin silleen. Ei. Ja sitten joku oli todella miettinyt tarkkaan tämän aamun avauksen ja se kertoi, että kun minä tulin aamulla kouluun, niin pieni orava. Se veti siis suoraan Kummelistorisista tämän oravatarinan. Niin meidän, on meidän ihmistenkin laita, että pitää kerätä käpyjä elämän värästöön. Ja se oli se aamun avaus. Pyysikö se sitten sinne paikalliset hevarit sitten vetään aamunavauslaulun? Ei, en muista mitä musiikkia soittiin, mutta siinä oli just se, että piti puhua ja sitten laittaa joku biisi soimaan. Ja sitä kuunneltiin hartaasti. Onko muuten vielä koulussa sitä, oliko teillä, joku voi kuuntelija kertoa, miten teillä on. Mutta meillä oli aina, että joka perjantai aamulla 8:00 piti mennä seisoon ja pappi puhui siellä. Ja mitä siellä vartti, puoli tuntia seistiin ja kuunneltiin. Ei. Pappi puhui siellä ja sitten laulettiin joku virsi. Missä ihmeen kirkkokoulussa sä oot käynyt? Eikö teillä ollut silleen? Ei. Meillä ei. Kyllä siis meillä oli tyyli just joulun aikaa pääsiäisenä tai tälleen. Se oli joka perjantai. Aina. Ei. En mä tiedä, miksi meillä oli niin kirkollinen. Mutta meillä oli aika paljon jotenkin toi kirkko mukana siinä. Useasti mentiin kirkkoon ja silleen laulettiin virsiä. Ja... Ei vuoren taustassa ollut varaa meitä viedä kirkkoon. No. Oliko teillä muuten lähellä kirkkoa sitten? No joo, oli. Joo. Kirkolla oltiin koulussa. Kirkonkylän koulu. Aivan. Tai Kirkkoharjun koulu. Ei ollut meidän. Kyllä meikälän. Hyvä, että jos oli kerran viikossa joku aamu. Se oli muuten yläasteella taisi olla, että kerran viikossa niin kuin pappi piti aamunavauksen niin kuin sitä radiosta. Niin on radiosta, joo. Se oli, mutta meillä oli se, että mentiin seisoon sinne. Hyvä, että jos kerran kuukaudessa kävi meillä pappi. Okei. Sitten se kerran joku, tai se kaksi kertaa, että joku pyörtyi, kuului vaan
tämähti sinne lattialle. Ja sitten se pappi oli vaan katto silleen, aha. Ja sitten se vietiin pois siitä. Demoni! Ja vietiin jokin luokkaa. Ja sitten pappi vaan jatkoi sitä puhetta. Ihan niin kuin ei olisi mitään tapahtunut. Ja, ja. Tämähti siihen ja kuoli saatana. Ja sitten vaan pappi vaan, noin siinä käy, kun uskoo demoni. No ei sanonut, mutta ajatteli. Joo, ajatteli näin. Jatko vaan puhetta sille. Aha, okei. Okay. Mitä helvettiä? En mä tiedä, meillä oli ehkä vähän vanhoillinen koulu sitten tai jotain, mutta joku voi kertoa, jos kuuntelee, niin oliko teillä tämmöistä? Kyllä. Joo, ei, uskonnollinen nyt podcast. No se on seuraava aihe sitten. Niin joo. Mutta niin, Speedy ja Saku sitten myös vetää tämän, niin kuin jo äsken ehkä saatettiin mainitakin, niin heidän toinen kappaleensa, niin tässä tehdään niin kuin loppujen lopuksi sitten kolme jopa, mutta nyt tämä oli näiden toinen, kun ensimmäinen oli Hänmies on Speedy, ja sitten tämä oli taas Tuomion päivä. Hmm. Pekka on sitä joskus soitellut. Onko se Tuomiopäivä vai Tuomion päivä? Kumpi se on muuten? Kyllä se varmaan vaan sanoo Tuomiopäivä. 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 Joo. Ja sehän on, Pertin nimi. Se on tuttu meidänkin videosta. Kyllä vain. Ja sitten viimeinen tarina siinä oli tämä Lakaisijat. Tämmöinen vähän. On siinä vielä yksi. Oli siinä yksi vielä. Oli se vissiin Tuomiopäivä. Piti googlata. Tarina siis tämä, kun lähtee, minkäs helvetin rallinsta ollaan menossa. Anteeksi, olin unohtanut tämän. Ja sitä paitsi se oli niinku ensimmäinen heti siinä, kun ne oli ne sotilaat siinä, että tuo on aikamoista rallia. Ei pojat, rallia jotain aivan muuta. Ja sitten yksi päivä muuten soi radiossa, että ei tarvita, ei me tiimiä tallia. Ja radiossa myös, sä sanoit, että joskus tuli tää lopputeksteissä soiva musiikki. Juostaan kaurapellontaa, juostaan ja aseet riisutaan. Silloin kun me kuvattiin Lempäälä-räppiä Pekan kanssa, me kuunneltiin sitä autossa vaan repeatillä. Niin, mä unohdin ne kaikki sanat siitä Lempäälä-räpistä koko ajan. Vaan vedettiin sitä koko ajan. Tai Kummelistorisin soundtrackia. Näistä diskon valot, manokkana. Joo. Härvä on tullut takaisin. Joo. Olen tullut takaisin. Mm. Hyvin meni. Joo. Joo, anteeksi, kyllä vaan. Mutta hyvä leffa kyllä. Niin. On, kyllä, kerta kaikkiaan. Kriitikot ei tykkää Kummeleista, mutta kyllä sitä katsojat käy vilkuilemassa. Hmm. Huhujen mukaan, Anton, sä oot kattonut sen niin monta kertaa sen Kummelistoriesin, että sä saat tyyliin kaikki vuorosana tulkoon. No en kai, ihan sentään, mutta niin kuin joskus sä sanoit, että sä vähän veljen kanssa oot kattonut sitä. Joo, siis miljardi kertaa. Kyllä sitä monta kertaa tuli katsottua. Se tuli telkkarista joskus. Oltiin pieniä ja toi isä ja äiti nukkuu niin kuin samassa huoneessa. Oli semmoinen, tai se oli, no, samaa huonetta, mutta sitten siinä oli toi samassa sellissä olitte kaikki. Samassa sellissä oltiin kaikki, niin samassa koiran kopissa. Joo, tosiaan sitten, kun elokuva meni, niin sitten me puhuttiin ne kaikki vuorosanat sinne mukana, joo. Ja sitten äiti siellä sitten niin kuin sanoi, että mitä järkeä on sitä elokuvaa katsoa, niin. Sitten osaatte sen ulkoa. Iljaa nyt! Iljaa nyt! Selvitetään tämä elokuva. Niin, no. Siis eiköhän me kaikki osata, niin kuin tässä nyt on huomattu, niin paljon noita. Sieltä tuli taas. Antaa. Perhana! Perhana antaa pojan syödä. Niin tosiaan, niin kyllähän me nyt osataan noita vuorosanoja tosi hyvin kaikki ulkoa, että kun niitä tosiaan on tullut katsottua niin paljon, niin totta kai ne jää päähän. Voidaanko ottaa arvosana sille leffalle, Kummelistoriesista? Niin, no kun se on elokuva, niin sille ehkä pystyykin antaa joku näköinen sen arvosanan silleen. Mutta kyllä. Sitten nyt on hetki, kun mä oon sen nähnyt, mutta Sama mulla, mutta haluaako Pekka muistutuksensa välissä? Sipsi, Kari. Annan täydelliset 4/5. 4/5. 4/5. 4/5. Jos nyt halutaan olla virallisia. Okei. Okay. Entäs Anton? Anton, mä mietin 3 ja 4 välillä sillain, että kun sit toisaalta sitten, että sitä pitäisi verrata sitten ehkä muihin kummelielokuviin ja tällä tavalla. Sitä mein tässä, että se on se. Totta. Tai muihin komedia-elokuviin ja tälleen.
ehkä mieluummin ja tälleen, mutta sitten toisaalta taas, niin ei näillä tähdillä nyt ole yhtään mitään merkitystä. Niin sanotaan, että kukaan ei kuuntele tätä. Joo, mitä sitten, no joo, pari sataa siellä taisi olla kuunteluun, mutta nekin oli vissiin multa ja Pekalta. Joo, jos joku on kuunnellut tänne asti, niin kommentoikaa, että niin minä tiedä. Näin. Joo, no niin. Mutta sanotaan nyt vaikka 4 tähteä, koska sitä on tullut niin paljon katsottua, niin kyllä, mutta en mä pysty sanoa sitä mitenkään mun 1 ihan lempielokuvista, niin siksi ei 5 tähteä. No sama mulla, että se on kyllä tosi hyvä. Ja jos vertaa muihin kummelielokuviin, niin ehkä just 4/5 voisin antaa, jos vertaa sitä niin kuin ylipäätään elokuvana. Tai niin kuin ylipäätään elokuvana, niin sitten ehkä 3. Ehkä. Anna 3. Annanko mä 3? 3, jos mä annan siitä välistä, eli 3.5/5. Aika se on yleinen arvosana. 3.5/5. Olisiko se mut meidän? Se on tosi vahva 3.5/5. Joo. Näin. Jos, joo, se on semmoinen tosi vahva 3 vaikka meidän niin kuin, iso tältä kolmonen. Podcasti. Iso 3. Helvetin iso 3/4. Kyllä, se on se. 3/4. Joo, juuri se. Pekka, sä sekoitat mut sun 4.5 jutuilla. 3/5. #4.5. Viralliset hashtagit. Kyllä. Niin. Muistakaa käyttää, aina kun puhutte Dorkastista. Mm. Joo. Ja tosiaan Kummeli Stories oli myös Heikki Vihisen ensimmäinen kummelikosketus. Mm. Että se hankittiin sinne. Mäkin haluan kummelikosketuksen. Hä? Ei mitään, jatka vaan. Kiitos. Ja että niin. Se ei ollut sitä ennen niin kuin niissä TV-sarjoissa. Että ei. Niin ei ollutkaan. Oliko se ihan ensi esiintyminen? Wow. Se oli, mä en muista, oliko se niinku aluksi vaan niinku käsikirjoittajaksi hankittu sinne, koska se oli aikaisemmin tehnyt leffaa ja tämmöistä, olisiko ollut Aleksi Mäkelän kanssa, niin mutta sitten samalla se tuli sitten vähän hyppiä alasti siinä kameran edessäkin, niin sitten sitä kautta sitten se pääsi. Älästi. Yksi, mitä kuulee ihmiset sanoo vieläkin, muun muassa. Niin, älästi. Älästi. Aina jos joku sanoo jotain, että olit sä älästi, nyt tämä sana älästi. Mm. Ja sama juttu Kanada, niin se ei ole koskaan Kanada, vaan Kanada. Se on Kanada. Ja äsiää on joo. Äsiää. Ne, mä en tiedä, miksi onko Tampere, puhuuko ne tamperelaiset niin kuin on äänä? En mä tiedä. Ehkä. Jymen, ehkä Kangasalla. Jymen käytä. Jymen käytä jynäs päivää. Se on sitten vähän ylikorostettua, mutta joo. Päin peris. Mattinese. Nätti masa. Oho. Mitä en nähnyt kuin Toronton mailariviä. Tulosta on ollut nyöräreunaa. Tää varmaan vakuuttaa. Peliväli nyt ei nähty kertaakaan. Patti sen kerran, kun tuli Teppo Kaali. Joo, niinkin. Ihan mahtava, niin kuin, että Hela keksi sille. Ei se... Ei siis se nyt on ihan samanlainen ei, ole kuin Matti siis Näsä, mutta se niin kuin sopii niin hyvin. Se on ihan selkeästi Matti Näsän veli. On. Ja Heikki Hela on oikeasti niin hyvä. Se on niin hyvä kaikessa. Sehän on saanut ihan palkintoakin tästä Kahle kuningas, vai mikä tämä oli siinä. Se sai mies sivuosa Jussin. Totta, muuten joo. Kävin katsoa sen elokuvissa joskus. Oliko hyvä? Ihan hyvä. Kerran nähnyt just sen siellä elokuvissa. Ja aikaa siitä on. Mutta hämmästyin jo silloin, että vitsi Hela, sä oot hyvä tässä. Noin hyvä. Kyllä, kyllä. Se on hyvä näyttelijä. Joo, se on ainut niistä, kun, ja niin tosiaan tämäkin olisi ollut sinne heti alussa sanoa, mutta siis tämänhän Kummelin aloitti Olli Keskinen ja Heikki Silvennoinen. Tätä Olli Keskinen oli Heikki Silvennoiselle, mitä jos, kun sä oot noin hauska jätkä ja niin kun, ne oli kuvannut kaikkia kotivideotyyppisiä juttuja, niin mitä jos tehtäisiin ja lähetettäisiin tuonne Ylelle? Ja näin, ja sitten siihen tuli myös sitten Timo Kahilainen pelleileen kanssa, niin ne kolmistaan teki sitten sen. Ja Römperin Matti näki sen ja sanoi, että no, näitä tulee aika paljon, mutta että tämä nousi jotenkin sieltä esiin sitten. Kun se oli niin valmis, semmoinen paketti jo, että siellä oli hahmot ja kaikki valmiina ja tälleen. Ja, osittain se tunsi Timo Kahilaisen, se oli tehnyt Timo Kahilaisen kanssa jo hommia, ja Heikki Silvennoisenkin kanssa, että se oli ollut jossain ohjelmassa studio bändin semmoinen ujona kitaristina siellä ja sitten ihmetellyt, että mitä tämä tyyppi nyt muka pelleileekö tämä täällä, mutta sitten. Ja just kun niillä oli niin paljon niitä kaikkia bändiyhteyksiä ja näitä,
kaikkea, että Kahilaisen bändi osallistui johonkin kilpailuun bändikisaan, missä oli Silvennoinen tuomarina ja näin päästi pojat jatkoon ja kaikkea tämmöistä bänditouhua. Kyllä. Juu, sen takia just se onkin tosi mielenkiintoinen toi, tää nyt on kauheata mainosta, saako täällä mainostaa, Kummeli erittäin... Ette saa. Kiitos. Kummeli erittäin hyvin sanottu kirja, niin siinä tosiaan käydään läpi tuota paljon, että missä eri bändeissä ne oli ja sitten mitenkä niiden polut yhtenevät ja niin kuin tälleen, että ne on ollut samoilla keikoilla, niin kuin siellä oli Heikki Vihinen oli niin kuin laulamassa ja Heikki Silvennoinen siellä oli kitaristina siinä bändissä. Kahilainen kattoi yleisössä ja Olli Keskinen oli kameran kanssa. Niin. Tässäkin voisi tulla elokuva. Ehkä joskus. 50 vuoden päästä. Kummeleista. Niin, miten Kummeli tavasi toisensa. Ja... Niin, kun tuli jo Apulannastakin tämä Teit miestä niin. Kauniin, niin eikö se ole juuri vähän näin. Niin kuin tämmöinen... Juuri näin. Ihan hyvin voisi tulla. Mutta ehkä joskus muutaman vuoden, 10 vuoden päästä. Joo. Kun rupesin laskemaan, minkä ikäisiä ne on. Niin, niin mä ohjaan se. Niin. Mä oon siellä näyttelemässä. Joo. Pekka joo. on Heikki Silvennoinen. Niin, no siis tämmöisiä juttuja nyt tässä näytetään behind the scenes, mutta meidän piti alun perin tehdä Blues Brothers-elokuva, toi podcasti aihe siitä. Mm-hmm. Ja Joonan tämä ihmeen esittely olisi ollut siinä Hervanan Heikki Silvennoinen, Joona Vainio. Aha. Et se, mutta nyt se tuli tässä jo nytten, että, mutta no, tosiaan se on. Ihan vaan se siinä ihan sen takia, koska Joona puhuu niin paljon jo paljon Hessusta ja tälleen, niin, ja plus Heikki Silvennoinenhan on blues-kitaristi ja näin, ihan niin kuin oikeasti totta. Loistava kitaristi. Kangasalan Eric Clapton, tosta mä vedin sen. Joo, joo. Että, ja, mutta sä oot nyt taas Hervannan Heikki Silvennoinen. Niin tälleen Hervannan kato. Heikki Silvennoinen. Se on kyllä kunnia olla. Joo, ei mitään. Vielä kun osaat soittaa. Vielä kun osais. Kun ei osaa. Tuommoiset oppii. Joo, äkkiä tosta. Äkkiä nyt tosta. Mutta jatketaanko Kummelin timelineilla? Kummeli tekee live-keikkoja 94 kesällä. Se oli joo. aika niin kuin hurjaa touhua. Meinaan, joo. että pystyi niin kuin, alun perinhan se lähti, että ne kokeili vaan, että meni johonkin, että ne aluksi oli pääsemässä johonkin vaan aulaan vetää jotain pikkukeikkaa, mutta sitten se pursus siitä, kun ihmiset tuli sinne, kuuli, että Kummelit vetää niin kuin livenä niin kuin koko porukalla sketsiviihdettä elämän yleisön edessä, niin sitten... Se sitten piti mennä jo sinne niin kuin yökerhon puolelle ja näin edespäin pois. Että. Kyllä. Samaa, mitä esimerkiksi Justimus Films on tehnyt myös nyt sitten myöhemmin. Että niitä hahmoja, mitkä esittää niitä biisejä. Ja vähän just semmoista stand-upia siihen väliin. Ja kun, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin näin sain tilaisuuden nähdä elämässäni just silloin 94 tämmöisen yhden keikan. Mutta olin siis silloin... 5 varmaan vai 4, mitä mä olinkaan. Ja Pirkkahallissa sitten. Et taida muistaa siitä mitään. En muista oikeastaan, mutta siitä on video. Siitä on video, mitä on katsottu sitten iskä kuvassa siellä. Niin sen muistan kyllä. Aivan. Ja sitten muistan, että mentiin sen jälkeen kotiin. Tai siksi muistan, koska se on siinä videolla. Ja mentiin kuuntelemaan kasetilta siskon kanssa niitä biisejä ja jorailtiin. Mä en, oliko se sitten kasetti, olisiko se sieltä sitten ostettu? Voi olla. Voi olla, joo. Niin, ja sitten myös silloin, kun tämä, ootas nyt, Kummeli Stories 95 tuli, niin silloin myös Kummeli teki semmoisen Kummeli Nuts-jakson tuonne Montreuxen. Montreux. Siellä oli sitten joku sketsiviihdekilpailu tai mikä se on, niin... Mitä mieltä olette siitä jaksosta, kun siellä on sekaisin näitä niin kuin ihan sitä varten tehtyjä sketsejä, plus sitten näitä, kun ne on vaan dupannut ne englanniksi sitten ne. Elikkä läpät. Englanniksi tekivät. Joo. Shaiba. Siellä oli ilmeisesti ollut aika hiljasta siellä, missä tämä oli näytetty tämä jakso. Ainut, millä ne taisi hymähtää, oli nämä Meanwhile in Sweden-jutut, missä palle hyppii trampoliinilla. Joo.
Näin on. Ne on ihan hauska. Niin, ihan mutta, hyvä idea, mutta ei se nyt sen enempää jaksa naurattaa sitten, että on tuommoista. Joko niillä oli huonot sketsivalinnat tai sitten... Ehkä se suomalainen pöhköhumori niin. Sitten iske semmoiseen. Ei kääntynyt. Ei kääntynyt oikein. Sieltä tulee Koistinen, niin Jackson. Jackson. Oliko se Jackson? Oli. Mutta kiva, kun yritti. Joo, kuitenkin. Ja onhan näitä tämmöisiä yrityksiä, tulee mieleen vaikka TikTok-bändi. Hän niillä oli kanssa, että vähän englanniksi vedettiin biisejä ja yritettiin sitten. Niinhan taas Epukki vetää. Oliko Epuillakin? Joo, kyllä nekin on niin kuin, tehnyt biisejä englanniksi, mutta ne ei ole koskaan niin kuin, levylle päässyt. Että, no joo. Että, kyllä nekin on kaikkia yrittänyt, mutta ei ole vielä niin kuin, saan, tai ei, niitä ei ole julkaistu niin kuin, niitä Eppujen englanninkielisiä biisejä, ainakaan mä en ole kuullut. Että kai ne vielä joskus tulevaisuudessa jossain suurella kokoelmalla on Eppujen englanninkielisetkin. Mm. Joo, joo. No, aloitettiinhan mekin englanniksi meidän bändin hommat. Niin joo, ja... Totta, Third Wheel. Third Wheel, itse bändin nimikin oli englanniksi, että, eli kolmas pyörä, että... Niin, ensin oli Third Wheel, ja meillä oli biisi nimeltä Rock Tour, mikä oli sitten suomeksikin Rock Tour, mutta sanat oli englanniksi. Ja sitten oli Hendrix, joka oli sitten suomeksi Jimmy. Se piti vaihtaa. Niin, totta kai. Joo. Oliko siitä englanniksi ne sanat kaikki? Joo, in the darkest night. Ja... Niin, there will be no any light. Joo, kyllä. Mutta se on kyllä, ne on niin mystisesti kadonnut ne englannin sanat, että... Niin, no, ne on joskus hämärässä kirjoitettu baarissa ja niin. Lappu. Ainut yksi lappu, missä ne on ollut, niin se on kadonnut. Se on kadonnut. Joku on tahkunut sillä miljoonia. Se on mennyt jenkkeihin ja tehnyt siellä. Niin, on kuitenkin joku löytänyt joku jenkki jostain vessan. Niin, se löysi sen sieltä alepaarin vessasta ja niin. Meni jenkkeihin ja teki hitin. Ai. Voi voi. Joo. Mitä ollaan tehty? Mä pistän linkin tähän kolmas pyörän biiseihin, niin voit käydä niitä kuuntelemaan. Joo, menkää ihmeessä. Joo. No mitäs natsin jälkeen? Natsin jälkeen sitten vihinen pääsee oikein kunnolla pelleilleen Fabiona. Mä tykkäsin niistä kauheasti. Mäkin kanssa tykkäsin siitä kaudesta kanssa, kun siinä oli niinku just näitä, varmaan mun, ainakin omasta mielestä, ja niinku näitä parhaimpia sketsejä siinä. Oli just tää Veljeksetkin Kinnula ja mitä kaikkia oli, Myrkyttäjää. Ja... Siellä oli tosi paljon kyllä. Niin, niitä oli aika paljon, että sehän siinä oli just se, että se oli laaja valikoima. Että... Ja just uusia. Ja just uusia just siihen aikaan. Että... Ei niin paljon kierrättänyt vanhoja. Ei joo, että aika vähän siinä oli just mitään Speedia ja Sakua ja mitä kaikkia. Kyllä ne kävi vilahtamassa. No ne kävi jo, siinä oli. Niin kertoo, Speedy ja Saku, mitä kuuluu teille? Niin, oli uudet kalsarit hommattu. Mm. Sitten oli tämä Arit Svang orkestereinen. Joo. Addis Slajos. Niin. Joo. Ja sitten Krakovan Janis Petke. Niin. Krakovan Bunny Rich. Me lähdetään. Mikä se oli? Minne ne lähti? Me lähdetään Chicagoon soittamaan Armas Penaalin kanssa. Ja sitten Fabio lähti. Minä lähdin pizzanpaistajaksi, mihin se lähti. Silloin muuten vähän vanajaa. Ja oli, paljonkin. Joo. Otas, se meni, ei ollut tota noin, niin se oli Lahden vieressä tämä. Se meni Hollolaa pizzanpaistajaksi. Joo, muistan kanssa tosi hyvin ne justiinsa ne kolme ensimmäistä pilottijaksoa ja sitten nämä. Et ilmeisesti nämä tyyliin oli semmoista, mitä mä sitten katoin ne vuonna 97 tulleet Fabio-jaksot, niin ne sitten mä niinku katoin tyyliin telkkarista silloin. Joo, senkin mä muistan ihan oikeasti, että katsottiin telkkarista kotona oikein. Riihitiellä asuttiin. Terveiset Riihitielle. Terveiset Riihitielle, siellä rivitalossa katsottiin paljonkin sitä. Joo. Se oli myös semmoista aikaa, että huomasi sitten, että oikeasti koulussa ruvettiin puhua niitä ja hokemia. Ja... Paljon puhuttiin kummallista silloin. Se Elia voi hyvin vielä siinä kohtaa. Ja kyllähän se vieläkin totta kai. Kyllä. Niin kuin olet sanonut, niin kuin ihmiset sanoo paljon näitä älästi ja sitten juuri näin! Ja näin, mutta nämä on sitten tulossa eteenpäin.
Ja sitten seuraava kausi, niin sitten tulee takaisin Olli Keskinen, kun tosiaan lähti Olli Keskinen pois siinä sitten välissä siinä, ei ollut enää Kummeli Stories -elokuvassa. Että Olli Keskinen tuli sitten vuonna 1999 niissä kausissa, missä oli se live-yleisön eessä tehdyt studiojutut. Niin. Live-yleisö. Aina joskus yhdistys tai ry. Oli aina hauskaa, kun Olli Keskinen sanoi siinä alussa, että ja yleisönä meillä on... Niin, joku aina joo. Niin oli. Joku parveke... Pakoitsi vai grillaajien jotain tällaista näin. Mulla tulee tästä nyt kaudesta heti ekana mieleen totta kai Rapakymppi, koska me on tehty kyllä, siihenkin tämmöinen tribuuttisketsi tavallaan sitten. Kyllä. Hintti Kärpänen, mikä hienosti yhdistettiin Hintti Kärpänen. Aivan joku muu asia. Ihan joku muu asia. Joo, ja muuten täysin matkit niin sitten siitä alkuperäistä, missä siis Heikki Hela jälleen aivan loistava. Heikki Hela kyllä vaan Raimona. Minä kun käyn tuolla kuntosalilla, niin minua kiinnostaisi tietää, että paljon sinä nostat penkiltä? 100 kiloa. 200. No, vaikka 3,5. Rikkari Kere. Samo. No vaikka tarvitaan. Ei kun Jane Fonda sanoo, eikö sillä ole? Niin joo, se olikin. John Fonda. Mikä se on, jos mies on päällä? Tarkoitat lähetyssaarnaajaa. Lähetyssaarnaajaa. Sama. Niin. Oliko se sitten kanssa sama? Niin. Sama. Mikä horoskooppi olet? Kai mäkin sitten on rapu. Joo, ja sitten siellä oli näitä muita yksittäisiä sketsejä. Mm. Patologinen valehtelija. Sitäkin sä oot referoinut näissä sun jutuissa. Sä oot pistänyt siihen, että mitä sä oot sanoikkaan, mutta kuitenkin pistänyt. Aa, niin, Tampere-Hervanta. Aa, kiitos. Just tää. Missä sä asut? Eirassa. Sitten tulee Tampere-Hervanta-totuus. Niin. Se on ihan paras. Ja myöskin Hervannassa oli se joulupukki asuu oikeasti tässä Kummelin joulujaksossa. Voi paska. Mä olin sen hypännyt ylitte, mutta no, puhutaan mutta se, vaikka siitä nyt. No se tässä. Tuli tässä nyt. No niin, se Kummelin joulujakso on aivan mahtava. Siinä se on. Biisit on aivan mahtavia ja siellä on Juise vetämässä sikabiisiin ja Kummelit tekee siihen pikkumusiikkivideon. Ja... Joo, se on yksi kans semmoisia, niin kun... mun mielestä se on vähän niin kuin historiallinen teko, kun siinä on oikeasti Juise ja sitten siellä on vähän niin kuin musavideo ja se biisi muutenkin ja näin. Se on hieno. Se on, ja se oli niin kuin sitä niitten sitä kuuminta. Se taisi olla, joo, se oli sitten sen... Se oli sitten se kava-aika. Se oli just sitä. 94 kesän jälkeinen joulu, eli 94 joulu, niin eli sen niin kuin kuumimman kauden aikaan sitten tehty, tai sitten niin kuin just siinä sitten, siinä jouluna. Mm, niin. Kyllä. Ja se oli pitkä jakso. Joo. Ja te tykkäätte kauheasti siitä, sinne tulee Esko Mörölle taas toi meidän Heikki Silvennoinen päivää tuonne kodinkoneliikkeeseen. Niin te tykkäätte siitä kauheasti. Oi voi, kyllä. Sitäkin on niin paljon. Siitä on puhuttu. Ne on niin käyty läpi. Siis kuin niinku voi olla tyhjä elämä, kun käy vaan läpi jotain kummelisketsiä. Uudestaan. Niin analysoi ja uudestaan. Analysoi. Tämä on vähän jotain, olen terapiaa vähän niin kuin. Pää pois välistä. Mistä? Ei se mikään iso ole. Naps. Pois välit. Joo, aina. Mä muistan, iskä teki mulle aina sitä pienenä, kun mä oli, ajoin pyörällä aina kouluun kesät talvet tyyliin, ja mulla oli polkupyöräkypärä päässä, niin se oli aina. Muista kaksi. Näpäytti aina kypärää. Puhutaan nyt vaikka sitten tuosta viimeisestä Kummeleitten, niin kuin ihan sitä sketsisarjasta, ne viimeiset 6 jaksoa, jotka tuli niin silloin. Mä oon ukannut tuosta kärjättömät. Kari ja karvattomat kausi. Joo. Mä oon hukannut tuosta sun saatanan vuosiluvun, niin sanon, puhutaan nyt vaikka vaan tuosta Mikko Kiviskaudesta. Joo. Se oli niin, 2000-luvun alussa. Joo, se oli 2002 tai 2003, joku sellainen. Siinä joo. No Mikko Kivinen, mitäs mieltä Mikko Kivisestä? Kyllä se toimi siinä mun mielestä. Se oli vähän erilaisempi ne kaikkiin. Niin yllättävän hyvin. En sille ole mikään kovin fani Mikko Kivisestä. Ai joo. Mikko Kivinen en silleen. Mutta siinä se toimi hyvin. Pitää katsoa ne Lapinlahden
linnut. Sieltäpä justiinsa, se on sieltä mulla niin tuttu, niin se on On se hyvä, on se siinä kanssa ihan jees. Mutta muuten niin kuin näyttelijänä silleen, niin ei nyt ole mennyt, mutta on suuri moni. Tästä puhutaan myöhemmin. Papilahdinnassa on hyvä se uusin kausi, mä tykkään siinä. Varsinkin se sketsi, missä se aina se sama näytteli. Miten se menikään? Matti Jaaranen. Matti, niin meillä on täällä tämmöinen kuin Matti Jaaranen. Se oli ihan sikailla. Vesa-Matti Loiri. Niin, kyllä ei. Se ihan hyvä, ihan, mutta en mä tiedä. Mitäkäs niin, pysyy Matti Jaaranen? Joo, pysyy budjetti. Se tulee, että sanoo sen saman läppänsä aina joo. Sitten. Ja, joo, se on ihan sairaan hyvä. Ja sitten kun se on, että teillä on myynnissä ovi. Ja katsoo kameraa. Niin on. Joo. Yksinkertaista tuommoista, niin joo. Aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Mutta joo, tosiaan. Muistan erittäin hyvin, kun tuli nämä Mikko Kivinen kaudet. Mm. Nämä kuusi kaudet. Kuusi jaksoa, mitä niitä nyt tuli. Joo. Kuten ihan tuossa introssa mainittiinkin, paras A-ryhmä, niin siinä oli vedetty sitten tämä sketsi vähän uusiksi sitten taas Valintojen maailma -sketsissä. Niin siellä sitten oli paikallisradio toimittajan papereilla telmivä Jami! Hän on looseri. Hän on looseri. Ja sitten tuli Timo Kahilainen, ja hän oli kova luu. Hän on urologi. Tämä on Finland. Urologi. Ja Jankon betoni. Sitä vissiin paljon tuolla YouTubessa. Se on vähän semmoinen kansainvälinenkin. Ainakin se giffi siitä, kun tavarat lentelee pitkin. Se on ihan tuolla jossain. Pitkin näkee, välillä tulee esiin jossain ihan muussa yhteydessä, jossain vaikka foorumeilla tai jossain, missä joku laittaa, niin sieltä saattaa tulla se giffinä. Hessu päässyt sinne. Joo, siis se on sen uran kohokohta. Sä oot asiakaspalvelutyössä vaikka, niin se tuntuu niin siltä, että sun tekisi mieli niinku räjähtää siinä paikassa silleen ja niinku heittää kaikki niinku näytöt sun muuta niinku ikkunasta läpi ja näin edespäin pois. Ja sitten näin, niin se on mahtava. Se on mahtava. Se naurattaa, koska se on niin totta. Näinpä. Ja sitten tämmöinen, varsinkin meitä ihanasti ihastuttava asia kuin Vanaja-trilogia. Anteeksi, Vänäjä! Jälleen kerran äätä. Liaksi ja luoteja 96, Lääkärit tulossa 98 ja 2002 Jurismia. Mitä tykkäätte Vanaja-trilogiasta? Pekka. No, mä silloin ensimmäisen kerran oikeastaan näin, kun mä lainasin sulta sen DVD, niin ne kaikki kolme. Sitten joku pari vuotta. Pari vuotta, niin lainasin sen, niin olen saanut DVD takaisin, siis kyllä. Olen kaikki nämä vuodet katsonut, ei vaan. Joo, sitä ennen en ole nähnyt niitä. Etkö kattonut telkkarista? Ei. Et kattonut oikeasti? Ei. Mikä oli syynä, että jäi kattomatta? Mä muistan, että Lääkärit tulessa oli esimerkiksi. Se oli jotenkin ainakin koulussa. En ollut television ääressä silloin. Terve. Se oli tässä kavaa aikaa. Se oli sitä sekavaa. Joo. Entäs Joona? No se Lihaksia luoteja meni kanssa. Vähän ehkä mulla ohi. Mä muistan, että katsottiin sitä, mutta se oli vähän meni ohi. Ja se oli ehkä se, koska että tajuttiin, että joo, kummeli nyt tekee vähän muutakin, niin se oli niin kuin ihan fine. Ymmärrettiin, että sieltä tulee jotain muutakin ja ne halusi tehdä jotain muuta. Ja mutta tosiaan se Lääkärit tulessa oli semmoinen, että sitä koulussa hirveästi, että joo, hauska ja se oli hienoa. Ja joo, se oli vähän semmoista, niin kuin, semmoista ronskia huumoria tuli sitten joo. Mukaan näissä sitten. Ensimmäisessä Liaksi ja luoteja -jaksossa on kakeluikku, joka tekee varastetuista renkaista mustia dildoja. Niin, juuri näin. Niin, että niin kuin tämmöistä, niin kuin alapäähuumoria. Joo. Mutta mun mielestä se niiden kaikkien sarjojen, varsinkin noiden kahden ensimmäisen sarjan, niin kohokohta oli justiinsa Heikki Viisen Vanaja, joka oli tosi niin kuin kiistanalainen silleen, niin kuin, että joku ei tykännyt yhtään siitä, tai moni ei tykännyt, koska se oli just liian semmoinen. Esimerkiksi mä en tykännyt siitä oikeastaan. Nyt on ruvennut tykkään. Joo, tosiaan. Mä itsekään en ollut nähnyt kuin vasta
just ennen kuin lainasin Pekalle ne vanhat trilogiat, niin oli tullut katsottua ne kaikki sitten jaksot näistä kolmesta sarjasta, niin tykästyin kyllä tosi paljon ja olin silleen tosiaan, että miksi mä en ole katsonut ne aikaisemmin. Mutta mä veikkaan, että pienenä mä en olisi välttämättä niin tykännyt, koska en osaa sanoa, koska en tosiaan silloin nähnyt niitä. Enkä osaa selittää, miksi en nähnyt justiinsa niin kuin lihaksia luota ja lääkärit tulessa, niin niitä en ollut nähnyt ollenkaan. Niin kuin sama juttu kuin Pekalla. Mutta tätä Jurismia sarjaa, niin sitä oli jotain jaksoja nähnyt. Mun mielestä se ei ollut niin hauska. Niin sitten varmaan vähän sen takia en sitten ollut kiinnostunut näistä kahdesta edellisestä, kun ajattelin, että no, eikä se ole sitten niin hyvää, kun tämä Jurismiakaan ei ollut niin hyvä. Niin sitten se vähän jäi. Muistan, kun se tuli telkkarista, niin ei kiinnostanut jotenkin yhtään. Katoin sitä vähän, että joo, siellä se tulee, mutta ei. Jotenkin ei napannut yhtään. Sielläkin on ihan hauskaa, mitä nyt on myöhemmin kattunut. Lainasin samat DVD:t sulta silloin myös. Siellä on ihan hauskaa kanssa. Ja oikeastaan nyt mä olen sitä mieltä, että lääkärit tulessa, tai oikeastaan lihaksia luoteja on parempi kuin se lääkärit tulessa. Samaa mieltä. Ja Jurismia ehkä sitten vielä vähemmän hauskemmin näistä, mutta siellä on myös hyviä. Ne on vähän erilaista huumoria ehkä näissä kaikissa, kun ne on erityylisiä. Vanajahan myös vähän mukautui siinä, se on vähän erilainen siinä ekassa jaksossa, lihaksia luoteja. Niin on, sehän puhuu aika normaali äänellä, niin se on puhuu. Aika Heikki Vihinen siinä, niin mutta sitten se muuttuu melkein sen yhden jakson aikana niin kuin vänäjäksi. Niin muuttuu, se on melkein sen niin jakson lopussa jo alkaa olemaan. Joo. Niin se niin sekoi, sitten se on siellä, että huutelee Kake Luikulle, että varmaan kuuluu sulle! Eikö se ollut ekassa jaksossa? Se oli ekassa jaksossa. Joo, siitä se varmaan lähti tosta. Varmaan kuuluu sulle! Joo. Perhe musta lammas! Joo. Vanha koulukiusaaja! Donitseja. Sitten meillä on bänditreeni. Kiitti, kun sandbackkäsitte. Mutta joo, vanha trilogia. Ihan mahtava. Käykää katsomassa. Sitten tämmöinen kummallisuus kuin Mankeli, minkä toi Heikki Silvennoinen ja Olli Keskinen teki sitten sen live-yleisö kauden jälkeen. Tai niin, taisi olla sen jälkeen sitten. Niin te päättivät kokeilla sitten tehdä taas keskenänsä, kun nehän aloitti kummelin keskenänsä. Olli Keskinen ja Heikki Silvennoinen. Niin nyt ne oli taas tekemässä yhdessä 2000-luvun heti alussa siinä. Pari kautta teki Mia Selinin kanssa ja Hela taisi siellä vähän käydä heilumassa kanssa, mutta Hela heilu. Pekka Mela. Joo. Sieltä on myös muutamia klassikoita jäänyt mieleen. Niin, mä tykkäsin Mankelesta kyllä paljon. Mä katsoin niitä pienenä paljon kanssa. Joo. Että, ja sitten kun sain DVD:llä, niin katsoin ne kaikki läpitte sitten, niin kyllä tykkäsin. Siellä on tosi paljon hyviä. Ja se on hauska nähdä, kun Olli Keskinenkin nyt sitten vähän heittäytyi ja rupesi sitten pelleileen kanssa ne mukana. Joo. Kun se oli siellä se runomies, joka unohtaa sanat tai mitä sitten se tapahtuukaan, ja sitten se räpeltää niitä käpyitä jotain. Siinä sitten vieseli, no niin, mopo lähti karkuun. Okei, no niin, mennään pois. Niin, ihan mahtavia. Ja sitten tämä, kun Olli Keskinen on se flappitaulunsa kanssa, ja sitten Heikki Silvennoinen katsoo siellä tonnin seteli ilmeellä sitä, niin sitten se tonnin seteli muuten, mistä se oli? Se oli live-yleisö kausista. Joo. Se on myös yksi tämmöinen meemi oikein, mikä on jäänyt elämään. Joo, siis siinä, kun ne halusi tehdä sketsin just siitä, kun Heikki Silvennoinen pystyi tekemään semmoisen kivikasvoilmeen. Joo, joo. Se ei niin kuin mutta toikin niin kuin ei siinä sketsissä ole sen enempää mitään järkeä. Jotkut tämmöiset kummelisketsit, niin siitähän se perustuu. Et siinä oikeasti siinä ei niin kuin oikein järkeä siinä sketsissä muuten. Se on just joku tommonen, se oli tonnin seteli. Ei siinä niin kuin ole mitään muuta. Ja silti ne toimii. Kyllä. Jos niin kuin tälleen nyt kun me ollaan analysoitu näitä jotain sketsejä, jotkut on oikeasti niin tyhmiä, kyllä, pöhköjä. Mutta silti ne toimii. Niin. Mitkä tarkoituksillakin. Niin kuin, kyllä, jotka lukee paperilla, niin sitä voi niin kuin katsoa, että mikä tässä nyt on hauskaa. Mutta se pohjautuu niin paljon siihen, kuinka ne sen toimittaa ja esiintyy siinä. Joo. Ja tosiaan sitten tuossa niin kuin tuossa kirjassa kummeli, erittäin hyvin sanottu, monta kertaa se on sanottu, niin siinä ne mainitsee just sen, että ne pisti niitä, kun noi, oliko se nyt toisella kaudella vai ekalla kaudella, niin kuin ne Ylen isot pomot halusi tietää vähän,
että vähän etukäteen jo, mitä ne meinaa tehdä, niin ne sitten kirjoitti vähän paperille, mitä tämä efektimies tekee. Siinä on kaveri ja sitten se löytää kaiken näköistä hauskaa tästä ja sitten se tekee hauskoja ääniä. Niin, se kuulostaa ihan typerältä. Mm. Tai joku, että kaksi pingviiniasuissa olevaa tyyppiä, jolla on tyynyä maahan kohdalla siellä niin kuin puun alla. Joo, ja ne huutelee kirjastotädille, että kauhea homu! Oho, kalat meni kotiin. Näin. Hmm. Niin, niillä on tosi paljon tuommoista tosi absurdia huumoria, mutta se uppoo silti. Se uppoo. Mutta mankeli tosiaan. Onko se mankeli? mä en oikein tiedä kanssa. Kyllä siinä on jotain pari hyvää. Mutta siinä on vähän semmoisia huonojakin tai semmoisia. No siinä on se, ne lapiomiehet, se, mikä se on se. No, siinä, Avanto. Avanto. Se nyt on ainakin ehkä hyvä. No sitten olisi vielä niin kuin elokuvissa tämmöinen kuulemma joku tämmöisen krapulasunnuntaitten lempielokuva Kummeli kultakuume. Joo. Joulukuussa 97. Joo, no se oli nyt, mentiin vähän nyt niinku tavallaan taaksepäin. Joo, siihen, nyt mutta mentiin, mitään. Mutta siis joo, siis kun nyt käydään nyt nämä kaikki tässä läpi, kun vielä jonkun verran aikaa jäljellä, niin. Kyllä. Paras kummeli elokuva. Kyllä. Heitin tämmöisen. Wow. Menee vitosen kärkeen. Yhdyttekö? No niin, no tämä menee siihen. Pekka yhtyy. Yhtyykö Anton? Yhdyn tähän. Vaikea sanoa. Mahdollisesti se on vähän niin kuin tuon jackpotin ja sitten kultakuumeen välillä. Lupaako poraa muuten? Joo, mutta kyllä mä sanon, että se on, mun mielestä se on paras. Joo, siinä on natseja, hullujen huonetta. Heikki Hela taas homona. Joo, ja sitten maksalaatikkotehtaalla noita Jönssi ja Dille sitten siellä tulee messi ja ne lähtee kulta-aretta. Näin. Se oli hakemaan. todella niin kuin suosittu puheenaihe koulussa ja niin kuin yläasteellakin vielä, eli 2000-luvun alussa. Kyllä. Se oli hirveä, se oli niin kuin ihan semmoinen kultaharkko-elokuva. Kultakuume. Ilmiö, todella ilmiö. Ja siis oikeasti se on ihan niin kuin elokuvanakin hyvä. Mm. Road trip, komedia, kyllä. Mikä lie. Se on oikeasti, siinä on hyvä. Siinä on niin kuin hyvä rakenne ja hyvä käsikirjoitus. Ja hyvät hahmot. Kyllä. Toimii. Kyllä vaan. Ja tosi, ne on todellakin hyviä näyttelijöitä vedetty siihen niin kuin silleen tämmöinen kummeli höpö-höpö-ryhmä. Mm. Niin siellä on Oiva Lohtander, Tapio Liino ja kukas tämä Peter North siinä nyt oli, tämä Jukka Puotila. Jukka Puotila, joo. Joo, ja näin edespäin pois. Niin aivan lahto. Kari Hietalahti ja no, joo. Mari Turunen niillä oli ollutkin jo. Sitten on myös noissa sketsisarjoissa pyörinyt jo jossain kausissa ja näin, niin ihan mahtava. 4/5. Antaisin saman arvosanan. Okei. Okay. Antaisitko saman arvosanan? Kyllä, 4/5 on kans. Tässä Anton antaa. Niin. Yleisön yleisön painostuksesta sitten varmaan 4/5, mutta enpäs tiedä. Pitäisi nähdä se uusiksi, mutta ihan nyt vaan sen takia, koska on se parempi kuin Stories. Mm. Vitsi, mä haluaisin Blu-rayna sen. Onko sitä? Ei varmaan. Perkule. En tiedä. Sun täytyy nyt, kun sä oot niin kaveri tuo Heikki Silvennoisen kanssa. Joo, niin. Teepäs nytten. Tee nyt tommonen. Teppäs nyt. En tiedä kauheasti suomalaisia Blu-rayna. No, uudempia leffoja on, mutta että en tiedä, onko vanhoista sitten hirveästi tehty. Joku voi kirjoittaa kommenteissa, jos tietää. Paitsi Talvisota-elokuvahan oli nytten. Joku Tuntematon varmaan. Olisiko sekin? En tiedä. Mutta Talvisota-leffa oli ainakin. Se oli tehty jostain alkuperäisestä filmimateriaalista. Remastereitu Blu-ray-versio. Pekka Parikan elokuva tuolta 80-luvun lopulta. Joo. Pekka Parikka. Taas mentiin joo. Lapilahtiin. Aivan siellä. Joo. Niin. Kyllä vaan. Siitäkin. No, tietää sen sketsin. No entäs seuraava kummelielokuva, eli se Jackpot, mistä vähän sanottiin jotain. Jackpot. Joo, sitten mennäänkin niin kuin helmikuuhun 2006, joka sai katsoja kaikista eniten näistä. Ai. Elokuvista 229 000.
Nois. Kotimainen elokuva, komedia. Siinä on kanssa hetkensä ja se on myös hauska. Joo, mielestäni se on vähän sekavampi, niin sen takia mä en tykkää siitä niin paljon. No joo, siinä oli nyt vähän silloin, mutta siinä on kanssa jäänyt elämään tämä, taas Heikki Silvennoisen tämä keksi uusapina. Tämä on just tämä vanha vitsi. Kirka saatana. Niin, ei kun se on taas, kun oli, joo, se oli siinä alussa. Kun se on, joo. Niin, joo, sekin joo. Se on erittäin hyvä. Joo, senkin tosiaan muistelisin, että olen ollut Kultakuumeen katsomassa elokuvateatterissa. Ja muistaakseni myös ton Jackpotin olin myös. Joo, tämä oli kans joo, niin kuin ensimmäinen, niin. Hummeli, minkä katoin kanssa, niin okei, elokuvissa. Okei, Enomiehen ja Serkkupojan kanssa käytiin. No joo. Mä en ole niitä. Mulla oli sitten seuraava alivuokralainen. Se käytiin katsoa elokuvissa kahden kaverin kanssa. Oltiin ainoat siellä salissa. Wow. Eli jos me olisi menty, niin sitä ei olisi varmaan näytetty sitten. En varmaan tyhjälle salille pyöritä elokuvaa. Ei kai nyt sentään. Niin. Mutta oli kiva, privaatti näytös. Kyllä mäkin olen ollut jonkun elokuvan katsomassa, siellä ollaan oltu. Oltaisiko oltu ihan ainoa? En tiedä, oletteko ihan ainoa, että oliko siellä yli yksi tai kaksi tyyppiä meidän lisäksi, mutta se on aika jännä mennä katsoa elokuvaa sillä lailla. Joo. Toisaalta ihan mukava. Joo. Ja sehän on siis aivan paska. Kyllä mä senkin katoin DVD, ostin DVD:llekin että niin kuin, mä en muista, kävinkö mä kattoon. Kyllä en ole ihan varma, kävinkö kattoon sitä teatterissa. Mutta se sitten, niin joo, aivan. Siitä oli alun perin teatteriversio, sen takia ne ajatteli, kun Jackpot pärjäs näin hyvin, niin ajattelin, että no ei, tämä otan nyt, kun rauta on kuuma. Niin sittenhän, no oli vuokrana, sehän pärjäs hyvin teatterissa. Ja se oli tosiaan Tampereen teatterissa näytelmä siis. Joo. Kyllä vaan, ja siellä oli Heikki Kinnunen ja tälleen. Siellä ei ollut, se oliko se Heikki Viiseä tai Timo Kahilaisen käsikirjoittama, mutta siellä ei sitten niin kuin näytellyt muita kuin Heikki Hela tätä Robbania vai mikä hitto tämä nyt oli. Joo, ja se oli kyllä siis verrattuna elokuvaan niin aivan toista maata. Oli. Todella hyvä näytön. Tämä on siis hauska farssi. Joo, tosiaan teatteriversio oli hauska. Joo. Kävi varmaan katsomassa tuolloin 2010 sitten, kun se pyöri 2003-2010, niin niitä ihan viimeisiä. Kävimme ilmaisutaidossa mun mielestä koulussa katsomassa sen, että ei, olisiko mitä hittoa, 2010? Juu. Mä oon ollut 2004 päässyt yläasteelta. Joo. Onko se silloin voinut olla jo? Siis 2003-2010, siis. Niin sillä välillä meni. Niin. Joo, no niin, joo. Kyllä, kyllä. Eli siis, no se on 2003 tai 2004 käyty kattoon se koulusta. Joo. Oli tosi hyvä. Ja ihan täyssä oli. Joo, kyllä se veti aika, no niin kauan pyöri, niin kyllä siellä varmaan oli. Kylläpä tosi kauan muuten pyöri. Mm. No mutta noi hyvät näytelmät, niin ne tuppaa pyörimään tuolla kyllä pitkään. En ole kyllä nähnyt näytelmäversioon. Joo. No, sääli sitten niitä, ei sitten oikein tahoille sitten tehdä uutta versioa sitten siitä jonkun ajan päästä, niin sitten täytyy mennä katsoa, mutta silloinkin ne on varattava liput aikaisin, kun sitten totta kai sinne kaikki haluaa mennä katsoa ja näin, niin se on toi teatteri sille. Ja tosiaan tämä alivuokralainen elokuva tuli 2008, niin no, se nyt käytiin läpi, että se oli paska. Joo. Ja ne tekijäkin on pyytänyt anteeksi sitä. Onko ne pyytänyt oikeasti anteeksi? Joo, ja pyytää anteeksi kaikki, jotka on käyttänyt rahaa siihen. Oikeasti? Joo. Okei. Okay. No, ei siitä sen. Ja lumen. Sitten seuraava kummelielokuva. Kummeli V. Sen verta mä sanon vielä tuosta alivuokrasta, mutta ettei se mun mielestä ihan niin huono ollut. No, että se oikeasti tarvii, että mä sanoisin kaksi tähteä. No joo, ehkä mäkin kaksi tähteä. ehkä vähän hauskaa, että sanoo anteeksi tolleen, mutta että on se heikko. Tämäkin annan kaksi tähteä. Ainoa niin kuin hauska tyyppi siinä on se Mikko Kivisen esittämä se elokuvassa, niin se lääkäri. Että se on melkein oikeastaan se päähahmo melkein siinä. Se. Jos olisi vähän lyhyempi, niin se voisi olla ehkä joku TV movie, vaikka suora telkkari joku leffa, tai vaikka sit se olisi pätkitty vaikka joksikin sarjaksi. Minisarja tai jotain. Se voisi ehkä toimia paremmin. Ehkä leffayhtiö on sanonut, että hei, tässä teille rahaa, tehkää tuosta näytelmästä elokuva. Ja sitten ne on tehnyt se vähän ehkä
dollarin kuvat silmissä ehkä, en tiedä. Niin, ja siinä oli kuulemma ongelmia vähän, että tuliko ne tullut vähän kiire justiinsa sitten, ja ne ei saanut oikein ketään näytteleen, ketä ne olisi halunnut joo. niihin rooleihin ja tämmöistä. No se näyttää siltä, että se on viikossa kuvattu. Sä osaat sanoa paremmin. No joo. Mutta hei, kummeli V. Mm. Niin, no tuossa välissä. Elokuva. Niin, no tuossa välissä oli myös toi, ne teki näitä pikkukakkoselle näitä Herra Heinämäki juttuja niin ja täitä, on, niin joku tämän sanoo, että ne on tosi kummelimaisia silleen, kun siellä välissä jotain kummeliläppiä tälleen. Joo, Timo Kahilainen on sanonutkin jossain radiohaastattelussa, että niin kuin just nämä lasten hommat, niin että kun siellä on Hela ainakin. Se on Herra Heinämäki. Se on joo. Onko se sitten Silvennoinen? Se on ainakin siinä elokuvassa. Joo, elokuvassa joo. Niin se sanokin, että kyllä nyt periaatteessa on kummelielokuvia. Koska niissä on, niin, siinä on kummelihahmoja tai kummelityypit tekemässä ja näin. Mm. En ole nähnyt. Olisi kiva nähdä. Todella. Se, mikä Herra Heinämäki ja Leijona Tuuliviiri, mä oon sen nähnyt telkkarista. Että... No, millainen? Kyllä se nyt ihan, sillä on ihan hyvä leffa sillä on. Mä oon trailerin nähnyt. Siinä joku talikko osuu naamaa. Vissiin on, mä en ihan muista siinä. Sitten ihan... se on jumankauden Juunas Benmeijä. Joo, siinä Silvennoinen esittää semmoista leipuria. Ja... Okei. Okay. Siinä on niinku semmoinen, mä en muista mikä se juoni siinä. Siinä on sille Heinämäelle tulee semmoinen joku kesä, se on se joku sukulaistyttö tai joku sellainen tulee sinne sille kesälle, kesäkylään. Ja siinä on jotain, mä en muista mikä siinä niinku joku juttu oli, että siinä jotain, oli joku hämminki, että semmoinen seikkailu. Juttu, mutta siinä on just nämä kummeliäjät, niin se on jotenkin, tuntuu niin kuin, että siinä on vähän jotain semmoista kummelimaisuutta, vähän semmoinen. Varmasti on, joo. Varsinkin se Silvennoinen, kun se vetää aina jotain. Vihasena siellä. Niin, vihasena tai jotain semmoista. Se on vähän, mutta minkä sä teet? Se on. Se on hyvä. Se on ihan hyvä, siis se kyllä sen kiva. Voi katsoa, jos tykkää, että vaikka se onkin semmoinen vähän lasten. Niin lapsille se on niin, tarkoitettu. Lapsille tarkoitettu, mutta... Kyllä mekin varmasti katsellaan paljon jotain, mitä lapsille olisi tarkoitettu. Niin eikä se ei ole mitenkään, se voi olla vaikka jonkun podcastin aiheena, mistä voidaan vähän keskustellakin, että ihan voi kyllä aikuisenakin katsoa jotain, mikä on lapsille tarkoitettua. Että ei se ole mikään mitään, jos sä tykkäät katsoa Turtlesseja, niin ei siinä mitään, että antaa mennä. Mutta mennään siihen Kummeli V:hen nyt. Joo, niin joo todella. Eli kästi Kummeli V. Pitkäksi. Kummeli V. 2014 helmikuussa. Siitä tulee, se on vähän niin kuin, jos oman mielipiteen saan sanoa, niin... Ei saa, mutta sanon nyt. Sanon kuitenkin. Se on vähän niin kuin Kummeli Stories, mutta se on taas eri juttu, semmoinen tietysti. Joo, se tuli niin joskus episodimainen jälleen. Episodi tuli joskus telkkarista, tai on se ei se nyt enää Areenassa, mutta joskus oli niin. Aijaa. Tuli se, niin kattelin sen, niin oli siinä nyt joku episodista, oli mun mielestä ihan hyvä se. Enää muista. Enää muista. No siis toisina se vähän ongelma onkin, se oli mun mielestä jotenkin aika niin kuin epämuistettava elokuva. Et siinä oli hauskoja hetkiä, mihin pystyi hymähtää ja näin. Ja hieno aloitus on, se on Aleksi Mäkelän ohjaama, eli tehnyt paljon action-elokuvia Suomessa, mikä on aina kummallista, että Suomessa tehdään action-elokuvia. Ja hyvä ohjaaja on Aleksi Mäkelä, tykkään sen elokuvista kyllä. Mutta ei mitään semmoisia niinku klassikkohetkiä ole kyllä siinä. Ei joo. Eikä just niinku, kun sen leffan on nähnyt, niin on vähän silleen, niinku, että oli siinä semmoisia, tommosia ja tämmöisiä, mutta ei. Just semmoinen, missä ne urkukorjaajat, just tämä. Se oli, joo. Se olisi voinut melkein koko leffalla vaikka sitä. Niin. Se oli tämä panomies. Niin, joo. Tämä kuuluisa panomies. Niin, ja missä tämä Heikki Hela esittää sitä toimittajaa, joka kertoo sitä tarinaa. Jo. Oli täällä kaksi urkukorjaajaa. Ja... Joo. Kuuluisa panomies. Joo. Joo, tosiaan. Itse en ole nähnyt Kummeli vitosta. Et ole vieläkään nähnyt. En ole nähnyt vieläkään. No. Että sitten se on. Ei kannata. Niin, tosiaan tämä nyt on vähän niin kuin, paljon sun tähtiä annat sille Herra Heinämäelle, jos nyt saa uudella. Herra Heinämäelle mä antaisin semmoiset 3 ja 4, se on semmoinen 3 ja 7.5 semmoinen. Aika korkealle kuitenkin. 3 ja 7.5. 3 ja 7.5 semmoinen. Joo. Se nyt on semmoinen lasten, mutta kuitenkin siinä on... Oliko se desimaali 3.75/5? Joo. Okei. Joo. Mutta se on semmoinen vähän kummelimainen
siksi kannattaa katsoa. Joo, pitää kyllä katsoa. Entäs vähän niin kuin, joo. Entäs sitten Kummeli V? Jos arvosanoja. No se on sitten se kolmonen tasan. Voi ehkä mennä, jos oikein haluaa analysoida, niin menee ehkä allekin. Niin, että olisi niin kuin samoissa kuin Kummeli Stories vai? No saa taisi antaa 4 Kummeli Stories. Joo, Kummeli Stories oli kyllä ihan 4. Okei. Okay. Se nyt oli, mutta... Annaanko mä 3.5 Kummeli Storiesille? Olisiko ollut joo? Taisi sen antaa, joo. Mä annan 2.5 Kummeli. Joo, semmoinen keskiverto ihan. Joo, ihan semmoinen, että kattoo kyllä, mutta että... Jäin kaipaamaan enemmän. Mulla oli vähän odotukset jotenkin korkealla sen kanssa. Sitten se vähän jätti kylmäksi. Niin, kun sitä monet sanoo, että siinä Kummelit vähän niin palaa juurilleen. No siinä on kyllä, se on totta. Siinä on jo pientä semmoista, mutta ei... Mutta se silti jättää jotenkin vähän kylmäksi. Voi harmi. Niin, se vähän harmi. Tätä ei oikein jäänyt ennäs käteen niin kuin... Muuta kuin... Muuta kuin leffalippu. Tämä on maksettu. Joo, mutta siis niin. Mutta kyllä se nyt kannattaa kuitenkin katsoa. Kyllä. Eli katso kun joskus. Tämähän tässä onkin, kun nyt on niin kuin silleen, saa sanoa, eka sä puhut silleen niin kuin sen, ei nyt lyttyy, mutta kuitenkin niin. Silleen, että ei kannata katsoa. Että no, ei siinä siis silleen, kannata katsoa, mutta sitten kannattaa katsoa kuitenkin. No siis silleen, että katot sen kerran ja sitten kiitos näkemiin. Mm. Että se, että kun se joskus tulisi telkkarista ja sattuisi näkemään niin, sen, niin semmoinen sillä heikkona ei. Hetkenä, kun sulla nyt joskus niitä on, niin... ja, aha, niin tota niin... joo, ei tämä nyt ollut mikään, että sulla nyt on aina heikkoja hetkiä. Mutta siis jos on heikko hetki, niin sitten voit ehkä katsoa. Puhutaan tästäkin myöhemmin. Joo, se on oma kästin aihe sitten joskus. Kaikkien omat heikot hetket vaikka. Antonin heikot hetket. Heikot kästit. Joo. Elikkä, niin, 2.5 sieltä tuli. Joo. Mutta, Kummeli. Se oli nyt uusin Kummeli juttu, eikö niin? Se oli uusin Kummeli, kyllä. Joo. Kyllä se mun mielestä on uusin Kummeli, että ne tekee just keikkaa ja tämmöistä ja tekee Ilvekselle näitä juttuja niin. Näin. Koko aikahan ne tekee musiikkia niin kuin no, erikseen lähinnä joo. Varmaan, mutta Kummeli juttu niin. Tulevaisuudessa, onko tietoa mitä ne tekee tulevaisuudessa? Uusia elokuvia? Aika vähän ne kertoo kyllä mitään silleen. Kyllä niillä oli jotain suunnitteilla. Niin kuin elokuvaa silleen jonkunnäköistä käsikirjoitusta ja tälleen. Näin oli huhujen mukaan oli. Mun mielestä siitä oli ihan niin kuin lukikin jossain, että sisäpiirihuhujen mukaan, kun setäni oli siellä jossain luokkakokouksessa, missä oli Silvennoinenkin, niin ihan Heikki Silvennoinen oli puhunut, että uutta elokuvaa olisi tulossa, mutta että ei ole näkynyt. Joo, ja niin kuin näistä sketsisarjasta, niin se on niin työlästä. Niin, että siihen ei varmaan mene enää. Niin, kun nytkin ne teki silloin 20-luvun alussa ne 6 jaksoa. Eikä nyt ole enää tullut uutta. Niin en tiedä sitten, onko enää niin paljon sitten mielenkiintoa sitten, että kun on perheet varmaan ja muutenkin vakiinnuttuja tälleen, niin hankala sitten lähteä niin kuin tommoseen projektiin sitten enää, kun on varmasti kaikennäköistä muutenkin sitten juttuja ja näin. Mutta jos tulee uutta elokuvaa, niin mä oon ihan valmis, vaikka en ole kattonut edes aikaisempaa, mutta silti. Kyllä. Ihan... Katson ihan varmasti Kummeli vitosen ja tämä Heinämäkin hommakin kiinnostaa tsekata ja tälleen. Niin... Voidaan katsoa vaikka yhdessä se joskus. Kyllä, kyllä. Mutta tässä oli tämän illan Kummeli. Kiitos! Kiitos. Tämä meni aika pitkäksi nyt, mutta et ei. Se oli varmaan aika tiedossakin. Tai ainakin mitä mä nyt katsoin justiinsa silleen, että ei hemmetti, meillä on aika paljon puhuttavaa. Nämä olisi voinut pistää, niin kuin, että puhutaan elokuvista vaikka joskus toisten erikseen ja kaikkea niin. Tällä ja käydä ne läpitte. Mutta me nyt päätettiin tehdä tälleen. Katsotaan nytten, kertokaa kommenteissa, että mitä tykkäsitte tämmöisestä pidemmästä jaksosta. Ei, meillä ei ole tarkoituksena tehdä tämmöisiä ei pitkiä jaksoja. Ehkä silleen, että koitetaan pitää se siinä about tunnissa. Joo, se on. Puolitoista maks. Puolitoista ehkä maks, joo. Mutta mitä haluatteko sanoa itse Kummelista vielä jotain? Että jos tykkää pönttöhuumorista, niin menkää areenoon ja tsekatkaa. Niin, sitä pystyy kattoon, jos vaan internetyhteyden omistaa, niin sitten vaan. Tai kirjaston kattoon. Niin, kirjastoon. Käykö joku vielä kirjastossa koneella netissä?
Kai siellä käy. Kommentteihin vaan. Kommentteihin, jos joku käy. Entä Joona? Ei mulla mitään sanottavaa enää. Joo, ei, ei. Mullakaan sit tosiaan. Pekka syö noita sipsejään tuolla ja... Pekka syö sipsejä koko podcastin ajan. Kyllä. Anteeksi siitä. Sinne se on. Tilaajat lähti. Joo, yritetään muuttaa se aina, kun joo, tulee. Ja Pekalla on ainakin massu täynnä, se on tärkeintä. Se on tärkeintä. Kiitos Joona Vainio. Kiitos Anton Mäkelä. Kiitos Pekka Kari. Kiitos te molemmat siellä. Ja pistäkää tykkäystä ja pistäkää kertokaa tykkäystä kavereille ja tilatkaa. Ja... Aitoja. Sitten kun meillä tulee omat niin merchandises, aitoja, niin sitten saatte... Kyllä, niitä tulee joskus. Niin, sen verta voit vielä Joona sanoa, että mistä kaikkialta meidät löytää. No meidät löytää YouTubesta, Torkacast, videon kanssa tämä kästi, ja SoundCloud, sieltä kuin Torkacast. Toivottavasti. Sieltä löydätte. Luo oma tili, jos... Ehkä toivottavasti pian myös, onko se nyt iTunesin podcasteista ja myös Androidin podcast-palvelusta. Katsotaan, koitetaan saada nämä meidän jorinat sinnekin. Kyllä, ja pistäkää tosiaan kommentteihin sitten ehdotuksia, mistä voitaisiin höpöttää, jos tätä kiinnostaa kuunnella meidän höpötyksiä täällä. Kyllä, ja kiitos niistä kommenteista, mitä jo tulikin. Joo, ja todella. Lisää vaan. Kiva niitä aina lueskella, ja luetaan vaikka niitä tässä kästeissä, ja vaikka kästien alussa niin, tai jotain. Lukea ja kommentoida omia mielipiteitä. Niin, Pekka käy itse laittaa kommentteja, ja niin luetaan niitä täällä. Joo, kiitos tosiaan hyvästä palautteesta ja siitä, että kuulostaa, että oltaisiin ihan radiossa. Mm. Sitä me vähän haettiinkin. Niin, tämä on radio. FM radio, eikä tämä on AM radio. Aivan mahtava. Noniin, kiitos, hei. Niin. Moi. Kuulemiin. Hei vaan. Pitää hei vaan. Pistää, niin hei vaan. Heidetäänkö se vielä tähän loppuun? Niin. Joo, noniin. Hei vaan. Hei vaan. Hei vaan.